Tervetuloa kuuntelemaan Hilmo 2019 tietosisällön esittelyä. Eli minä olen Satu Vuorio ja olen täältä THL:n tilastot ja rekisterit yksiköstä ja osa tätä Hilmo-tiimiä. Meillä on täällä Hilmo-tiimistä paikalla ylilääkäri Jutta Järvelin ja kehittämispäällikkö Kaisa Mölläri. He ovat tämän päivän tähtiesiintyjät, eli aloitetaan sillä, että Kaisa kertoo perusterveydenhuollosta ja sitten pidetään pieni kahvitauko ja sen jälkeen Jutta Järvelin kertoo erikoissairaanhoidosta. Lisäksi meillä on täällä paikalla erikoissuunnittelija Sanna-Mari Saukkonen. Moi. Ja salissa meitä avustaa Suvi Vainio ja Leena Kovanen. Hilmo-tiimi on kyllä laajempi. Kaikki ei tänään ole vain paikalla. Muun muassa Pirjo Häkkinen, joka on tuttu varmasti erikoissairaanhoidon asioiden parissa toimiville, niin hän on tällä hetkellä nyt lomalla. Ja sitten meillä on tekniseltä puolelta Sakari Kääriäinen ja Sirpa Passoja ja Raima Mahkonen, mutta he ei taida olla paikalla. Ja tänään ei käsitellä sosiaalihilmoa, eli meillä on sosiaalihilmo on oma erillinen tiimi, mutta sosiaalihilmon tietosisältö ei juurikaan muutu nyt 2019. Siihen muutokset ovat tulossa sitten myöhemmin. Eli sitten tässä on tämän työpajan tavoite, eli käsitellään uusi tietosisältö ja erityisesti käsitellään sitä, mitä poistuu, muokataan tai mikä tulee ihan uutena. Ja uutta on esimerkiksi tuo työterveyshuollon oma tietosisältö, josta sitten Kaisa Mölläri kertoo tarkemmin. Ja hänen puheenvuorossaan sitten käydään ehkä lähemmin vielä noita, mitä tässäkin on lueteltu. Sitten meidän tietosisällön julkaisemisen ja oppaan julkaisemisen aikataulusta. Eli meillä oli työpaja Runebergin päivänä helmikuussa, nyt Agricolan päivänä on tämä esittely. Ja huhtikuun aikana me sitten tullaan julkaisemaan ihan tarkkaa päivämäärää, ehkä se sanotaan, mutta 34. mennessä julkaistaan. Mutta se sanotaan, että ei tule enää mitään isoja muutoksia, että se on lähinnä tämä, mitä me tämä huhtikuun aikana tehdään, niin on ihan sellaista hienosäätöä ja niin kuin tämmöisten pienten virheiden korjaamista tai sanamuotojen täsmentämistä. Ja sitten opas julkaistaan ennen kuin iso joukko suomalaisista lähtee kesälomille, eli tuonne kesäkuun puolen välin mennessä tulee sitten opas. Ja tässä on tutut oppaat. Tarkoituksena on, että 2019 opas on sitten yksissä kansissa, ei tule enää kahta erillistä opasta. Ja sitten myös tuosta teknisestä kuvauksesta sen verran sanon, että se on nyt meille luvattu syksyyn mennessä. Me varmaan yritetään tietenkin kirittää sitä niin paljon kuin mahdollista, mutta katsotaan ja pidetään teitä kyllä informoituna. Laitetaan näille jakelulistoille, mitä meillä on ollut esimerkiksi näiden seminaarien tai työpajojen järjestämiseen, niin laitetaan sitten valmiista tietosisällöstä ja valmiista oppaasta tietoa. Ja toki käytetään thl.fi-julkaisukanavaa ja somekanavia julkaisussa. Ehkä vielä lopussa sitten, kun ollaan käsitelty erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto, niin vielä tarkemmin tuosta julkaisemisesta ja mahdollisista kysymyksistä ja kommenteista, mutta näillä sanoilla päästään nyt Kaisan kertomaan perusterveydenhuollon tietosisällön muutoksista ja uudistuksista. Kuuluuhan minunkin ääni sinne, niin että hyvä. Minä aloitan tästä perusterveydenhuollosta, että me viimeksi käytiin jo 5. helmikuuta näitä tietosisältöjä läpi, ja silloin me pyydettiin teitä kommentteja, kiitos vaan, ollaan saatu ihan hyviä kommentteja, ja sen mukaan me ollaan muokattu ja otettu niitä kaikkia kommentteja huomioon, ja keskusteltu vähän muutenkin tietosisältö vähän niin kuin tämän ryhmän ulkopuolellakin vielä,
asiakkaiden kanssa, että mitkä on niin kuin toimivia tietoja. Mutta aloitetaan heti saman tien ja kysykää tuossa välillä, että mä annan tuon aina yhden jakson ja sen jälkeen on kysyjä, onko kysyttävää. Ja samoin kuin siellä on siellä langan päässäkin, laittakaa kysymyksiä, niin me täällä sitten tuotetaan niitä. Voi vaikka kirjoittaa siihen chattiviestiin, siihen linkkiin niitä kysymyksiä, niin ne vastataan täällä saman tien ja tulee ne tiedoksi kaikille läsnäolijoillekin. No niin, ja sitten tosiaan niin kuin Satu sanoi, niin tässä on nyt uutena, mitä viimeksi ei niin tarkasti oli, meillä on nämä työterveyshuollon tiedot ja me ollaan tehty yhdessä niitä työterveyslaitoksen kanssa. Ja, että käsitellään samalla, mutta niin on, työterveyshuollon tiedot on semmoisia tietoja, mitä ei niin kuin missään muualla tarvitse kerätä kuin työterveyshuollossa. Ja tosiaan vielä niin kuin avohilmoissa on ollut aina semmoinen tieto, että mikä käynnillä kirjataan se tieto, niin se tulee sitten meidän tiedonkeruuseen mukaan, että se aina siihen käyntiin sidottuja tietoa on, niin kuin suuri osa tästä tietääkin, miten se tieto sieltä muodostetaan sieltä järjestelmistä. Niin, mä menen ihan kohta kohdalta läpi, että kun tuossa on toi, ihan meidän perustiedot on toi, nämä henkilötunnus ja kotikunta ja asuinpaikan postinumero, niin tuo henkilötunnus on tällä hetkellä tuossa vanhalla muodolla, mutta meillä on henkilötunnistusuudistushan tulossa, niin sen jälkeen tulee varmaan muuttuun tuo tietosisältö ja nytkin erikoissairaanhoidossa katsotaan vielä ikää ja katsotaan se lisäksi se syntymäaika, että mutta tähän tulee jatkossa muutoksia, kun se uudistus etenee eteenpäin. Mutta meillä on ongelma tuossa niissä tilapäisissä henkilötunnuksista, että yksilötunnuksia on niin monenlaisia siellä kentällä. Ja meillä on semmoinen hilmomainen ohje ollut siinä aina, että miten se tilapäinen tunnus muodostetaan. Ja jos se tunnus on niin eri tavalla on niin muodostettu, niin se tietoahan meitä tänne pystytään ottaa vastaan. Ja meillähän tulee puuttumaan nämä määrätyt tilapäiset tunnukset. Ja se on ollut meillä pikkusen ongelma, että miten me saadaan myös nekin tiedot karttumaan. No sitten me lisättiin tähän tietosisältöön uutena tämä ulkomailla asuvan kotimaan koodi. Tähän on ollut erikoissairaanhoidossa on ollut aina kerättynä tai kuinka kauan ollutkin kerättynä sieltä. Ja tähän tuli kommenttinakin viimeksi meidän teiltä päin, että miksei perusterveydenhuollossa kerätä tätä ulkomailla asuvan koodia. Ja perusterveydenhuollossa on paljon tämmöisiä asiakkaita, jotka ei ole Suomen kansalaisia, mutta käyttävät meidän perusterveydenhuollon palveluita päivystyksissä ja ynnä muissa. Niin se tulee niinku uutena tietosisältö tähän mukaan. Ja tätä ei käytetä työterveyshuollossa, tätä käytetään vaan tässä meidän ihan perusterveydenhuollossa kaikissa palvelumuodossa, jos on tätä on tarvetta. Tähän lisäksi tähän tulee tähän asiakkaan perustietoihin, tuohon työterveyshuoltoon tuonne asiakkaan ammattitieto ja sehän kerätään sillä meidän ammattiluokitus 2001 tiedolla, mikä on sit tilastokeskuksen luokitus meillä olemassa, niin se tieto tullaan keräämään siitä. Mutta mistään muilta asiakkailta ei tätä asiakkaan ammattitietoa tarvitse kerätä. Onko tähän kysyttävää? Poisto on erittäin vanha ja siitä on tullut kauheasti palautetta, kun sieltä puuttuu hyvin olennaiset ammattialat, että onko siihen tulossa joku päivitys teidän puolesta? Joo, sitä tehdään tällä hetkellä, kun se 2010 versio, mikä on olemassa, niin siinä on, muistat, että siinä on se sama ongelma, että siinä on ne, että siinä ei, niitä ei voi mäpätä, niin on päällekkäisyyksiä, ja me ollaan parhaillaan täällä THL, ja katsotaan, että voidaanko sitä ottaa käyttöön, että mitä siellä on, pystytäänkö me suorattamaan täällä niin, että siinä on esimerkiksi oli jotakin, että oliko se suuhygienisti ja muun, oli niin sama luokitus oli käytössä myös muillakin ammattiryhmillä, että tämä on se pikkuinen ongelma, että mikä siinä on olemassa. Oliko tästä kohdasta mitään muita kysyttäviä nyt tällä hetkellä? Onko siellä lynkin päässä? Joo. No sitten on nämä käynnin ja hoitojakson niin kuin perustiedot. Niin tässä on meillähän nämä, oikeastaan tähän perusterveydenhuoltoon tähän osaan ei tule niin kuin mitään uutta, mutta tuohon tulee tuohon työterveyshuoltoon. Me tulee tuo työpaikkaan asiakkaan tuo Y-tunnustieto, joka tulee se yritys- ja yhteistyöjärjestelmän YTJ-koodiston mukaisesti. Niin tämä on semmoinen, joka tavallaan niinku, he tekee työpaikkakäyntiä ynnä muuta, että heidän pitää saada tarkat tiedot näistä, niin se on vastaan niinku sotutietoa, että jos ei, että sodun tilalle tulee tämä työpaikkaan Y-tunnus, mutta avohilmoistahan pystynyt aina niinku jättää sen sotukentänkin pois, jos on niitä yhteisötilaisuuksia. Mutta nyt tulee työterveyshuollossa tulee tämmöinen ihan oma, kun heidän tarvitsee aika tarkalta tietoa, tarkasti tietää nämä työpaikat. Ja sitten siihen työpaikan
se kotikuntatieto tulee sillä kuntakoodiluokituksella. Sitten se, mikä päätoimiala sillä työpaikalla on, se tulee se tilastokeskuksen toimialaluokituksella. Mutta perusterveydenhuollon tiedonkeruusin tässä ei muuten ole, mutta kuin työterveyshuollon osalta vaan. Mutta muuten nämä on olemassa ihan samat kuin aikaisemminkin. Tuossa varmaan niin kuin teknisesti varmaan mietitään, että miten se tekninen tiedonkeruu sitten onnistuu, niin siitä tulee varmaan se oma erillinen ohje tuosta vielä erikseen. Nyt tämä yhteydenottohoidon tarpeen arviointi, niin tämä on se, mikä meillä on tällä hetkellä perusterveydenhuollossa, joka kuuluu siihen hoitoonpääsyn seurantaan. Niin meillä on tämä hoidon kiireellisyysluokitus, niin siihen tulee muutos. Ja tähän tulee yhtenevä sitten tuon erikoissairaanhoidon kanssa. Ja tässä on tämä luokitus sitten, että siinä on tuo, mikä muutos se onkin, että otettiin joku aika sitten tämmöinen 1-7 päivää tieto sieltä mukaan, niin sanottu puolikiireellinen. Ja nyt kun tämä vähän uusi päivystysasetus ja muut tullut, niin tähän nyt on niin kuin muokattu, että ei välttämättä tarvita tätä 1-7 päivää, vaikka suun terveydenhuollossa olisi enemmän tarvetta siihen, mutta tähän nyt ei me enää kerätä tänne meille saakka sitä tietoa, että sitä voi paikallisesti kerätä sellaista tietoa, mutta THL ei tarvitse sellaista kiiretietoa, että tämä ei-kiireinen hoidon tarve ollut, vai jätetään ja tämä päivystys, mutta niidenkin nimiä vähän niin kuin muokataan vähän niin kuin tämmöiseksi vähän suomenkielisemmäksi, että tuo ei-kiireen hoidon tarve on jostakin syystä joku vanhaa perua, joka aikoinaan tuli, niin nyt se on sitten kiireetön käynti. Niin kuin me puhutaankin, että hoitoon pääsyä seurataan se kiireettömistä käyneistä. Ja kaikki muut sitten, mikä jo päivystystä, on sitä kiireetöntä käyntiä. Mutta Jutta palaa tuohon paremmin sitten erikoissairaanhoidon osalta, että mitä me niin vuodeosaston osalta lisättiin sitten tähän näin mukaan. Minen tähän enemmän. Tähän mä käyn vaan, mikä koskettaa niin perusterveydenhuoltoa, mutta tämä niin yksinkertaistuu tätä tavallaan perusterveydenhuollon osalta tämä luokitus. Ja sitten jos te tulee edelleen meiltä 1-7 päivää, niin me yhdistetään tähän näin tähän yhteen luokitukseen ne kaikki, että sitten me pystytään tämä mäppäämään tällä kertaa. Ja nythän me tämän vuoden alusta me niin hoitoon pääsy raportointi otettiin mukaan tuo 1-7 päivää myös mukaan, että tuon kiireettömän käynnin lisäksi. Onko tästä kysyttäviä? Onko, jos salissa, onko tuota siellä? Joo. Sitten tämä ajanvarauksien, ei ole nämä ihan, mitä meillä on tällä hetkellä olemassa, että meillähän laitetaan, on tuttuja huomioon, että ammattiluokka ja ammatti, nehän on niin kuin toistensa poissulkevia, kuten muistatte, että ammattiluokka oli se Valviran ammattioikeudet mukaan sen 2008 luokituksen mukaan, ja ammatti on se tilastokeskuksen ammattiluokituksen mukaan, että jos ei pystytä tuottamaan tuota ammattiluokkatietoa, niin sitten tuotetaan tuolla ammattitiedolla. Mutta tuo ammattiluokkatieto on meillä kuitenkin se ensisijainen tieto, miten pitäisi niin kuin toimia. Ja tietenkin tuo palvelumuoto. Sitten tuo yhteistapa on, siihen tulee sellainen muutos, ja se koskettaa myös erikoissairaanhoitoa. Ja tähän, niin kuin, tähän puhuttiin jo edellisellä kierroksella, että muuttaisiko tämmöiseksi asiointitavaksi tämä yhteistapa, missä saisi vähän laajemmin just näitä sähköisiä asioinnin tietoja. Ja tässä on tullut monta asiaa, mikä on tullut tiensä päähän tämä luokitus, että me joutuu vähän aina, aika paljon tullut kyselijöitä kysymyksestä eri palveluntuottajilta, että miten me kirjataan määrättyjä yhteyksiä. Että, niin tätä nyt on muokattu tähän myös tällä tavalla. Ja tätähän me käytiin jo edellisessä työpajassa läpi. Ja, no tässä on tämä viimeiset viilaukset tehty. Ja tämmöinen luokitus tulee sitten koodistopalveluun. Ja tältä tämä näyttää sitten. Ja tämähän tosiaan sitten on perusterveydenhuollossa käytössä ja sitten on erikoissairaanhoidossa. Ja tuommoista pientä tämmöistä hienosäätöäkin on, että meillä on ollut tämä PTH-avo-yhteystapa nimellä, niin me muutetaan tämän sitten HILMO-yhteystavaksi. Mutta sama OID-koodi tulee säilymään tällä luokituksella. Niin täällä ihan tämmöisiä niin kuin ihan pientäkin, että kun käyntivastaanotolla, me pantaisiin asiakkaan käyntivastaanotolta, koska tässä luokituksessa on sekä ammattilaisen tietoa, ammattilaisen tekemään niin kuin käyntiä johonkin suuntaan ja sitten asiakkaan tietoa jonnekin suuntaan. Niin siksi me haluttiin vähän niin kuin tarkentaa tähän vielä. No tuo kotikäynti, muuten vaan ammattihenkilön käynti asiakkaan kotona. No työpaikkakäynti, niin laitetaan vaan ammattihenkilön käynti asiakkaan työpaikalla. Mutta sitten nämä sairaalakäynti, sehän on ollut meillä semmoinen haasteellinen se sairaalakäynti, että mitä me kirjataan siihen, ja on meillä se ohje, että jos niin kuin avopuoli vaikka lääkäri tekee niin kuin sen terveyskeskuksen vuodeosastolle sen käy, niin on käytetty tämä sairaalakäyntiä. Esimerkiksi fysioterapeutit on myös sitä käyttäneet.
Mutta tämä nyt on nimetty, kun tämä ammattihenkilön käynti muualla kuin asiakkaan kotona tai työpaikalla, niin tämä pitää vähän laajemmin sisällä, että se on vain sairaalakäynti. Että siinä voi olla vaikka semmoinen, tosiaan vaikka ryhmäkodissa tai joku palvelutalossa tai joku muuallakin päin, tai jossakin tuossa vanhainkodissa tai muussa vastaavassa paikassa. Sitten on nämä puhelinyhteys, sähköinen asiointi ja kirje. Niin me ei oikeastaan THL:n päähän tarvitse tuota enää tätä puhelinyhteyttä enää niin erikseen ottaa. Niin me ollaan yhdistetty siihen, että puhelinyhteys ja tämmöinen, niin sanottu, tämmöinen on reaaliaikaista etäasiointia. Ja tuo sähköinen asiointi, mikä on ollut ennen, niin se jakaantuu vähän tämmöisiin niin videoneuvotteluihin ja niin sanottu chatteihin, niin se on sitä reaaliaikaista etäasiointia. Sitten tämmöinen kirje ja tuommoinen sähköpostiviestintä tai joku tämmöinen sähköisten viestimien kautta tehtyä joku, esimerkiksi terveystarkastusta, niin se on etäasiointi ilman reaaliaikaista kontaktia. Että nämä on nyt jaettu tällä tavalla, nämä on vähän sanahirviöitä, tämä reaaliaikainen etäasiointi ilman reaaliaikaista kontaktia, mutta tätä nyt on niin monessa paikassa pähkätty, niin mä jäin tämmöiseksi nämä nimet. Mutta toivotaan, että tätä kautta saataisiin enemmän sitä, niin kuin sanottu, tämmöistä, mitä e-asioinnista saa enemmän tämmöisiä tietoja, niin saataisiin tähän meidän seurantaa. Ja nehän niin kuin meidän tulevaisuudessa on entistä tärkeämpiä, että kuinka paljon me pystytään hoitamaan e-asioinnin kautta niitä asiakaskontakteja. Me ollaan tällä hetkellä on lisääntynyt tuon sähköisen asioinninkin kautta ne meidän raportointitiedot, mutta tämä olisi niin kuin sillä tavalla nyt selkeämpi. Ja sitten tuo konsultaatio on laitetaan se tarkennetaan, että se on ammattihenkilöiden välinen konsultaatio. Ja tuo asiakirjan merkintä ilman asiakaskontaktia, niin tämä on ollut sellainen haasteellinen, että sehän on pitänyt sisällään tämä ammattihenkilöiden välisen neuvottelun, että se on niin kuin asiakkaan asiasta, mutta ei asiakas olekaan paikalla. Tai sitten on tämmöinen oppilashuoltotyöryhmiä, ja missä on niin kuin erilaisia tapaamisia, mikä tulee niin kuin asiakastietomerkintöjä kuitenkin. Tai on tämmöinen puhtaasti tämmöinen asiakkaan asianhoito, jossa niin kuin ei ole tämmöistä ammattihenkilöstä neuvottelua, mutta että se ammattilainen hoitaa vaikka asiakkaan asiaa. Esimerkiksi lääkäri hoitaa potilaansa asiaa vaikka laboratorionäytteiden perusteella tai muuta, niin hoitaa sitä eteenpäin, tekee vaikka lähetteitä ynnä muuta. Teki joutuu tekemään merkintöjä ja sitten yhteystapamerkintää siitä. Sitten me lisättiin tähän tuo vuoriosastohoito, mutta Jutta ja sitten palaa tähän. Me ei nyt tässä vaiheessa enempää, mistä luokituksesta tämä siirtyy, mihin tähän näin. Sitten jätettiin tuo muu kaatoluokka, joka on niin kuin muu asiointi. Ja tästähän tuli viimeksi palautetta, että tätä luokkaa ei tarvitsisi olla ollenkaan, mutta meillä on yleensä luokituksesta laitettu, että tämmöinen yksi aina on tämmöinen muu luokka kuitenkin olemassa. Tämä on varmaan semmoinen isoin muutos, mikä tulee tähän niin kuin yhteistapaan luokitukseen muutokseen. Että, ja sitten varmaan nyt, kun ne merkinnät on vähän erillä tavalla se potilastietojärjestelmissä, ne ei ole ihan näillä nimillä, niin sitten varmaan joudutaan miettimään, että järjestelmätoimittajien kanssa, miten me tämä sitten laitetaan kuntoon. Mutta onko tähän nyt heti, tuleeko kysymyksiä? Kysyisin siitä, että kun tässä on tuo työterveyshuolto mukana, niin miten tuo opiskeluterveydenhuolto sitten kirjaa, että onko noissa selitteissä sitä avattu, että esimerkiksi tuo ammattihenkilön käynti asiakkaan työpaikalla, että miten nämä tämmöiset oppilaitoskäynnit kirjataan, että onko ne R41 vai onko tuo laajennettu ajatus tuo R30 niin, että se kattaa opiskeluterveydenhuollon? Ei, se on se työterveyshuolto, että se on se R41 sitten, mutta me sitten ohjataan se kirjaamaan. Hyvä kysymys. Tämä on meillä aika semmoinen kinkkinen, mitä me ollaan niin ohjattu, on näitä just näitä päiväkotikäyntiä ja tämmöisiä on ollut paljon samanlaisia. Onko sieltä sätin puolelta? Oletko tyytyväisiä tähän vai tämä jäädään miettimään varmaan? Sitten mennään tuohon seuraavaan, tuohon näitä. Käynnin toteutuminen meillä on ollut seuraava tässä avohilmomaisesti ja meidän tuo hoitojakson toteutumisen tästä tosiaan puutu, mutta miten tässä tulee muutoksia, niin no tässä tulee tämä sama. Tämä kiireisyysluokituksen muutos, mikä äsken puhuttiinkin. Mä tuohon vielä käynnin aloituskohta ja lopetuskohta, niin toi on ollut meillä vähän semmoinen, että
kun pitäisi varmaan tietää että jatkossa niitä käynnin kestotietoja, niin että nyt mä en tiedä, onko meillä niin kuin tavallaan se meidän rakenteesta ollut ongelma, vai minkä takia me saadaan niin kuin ne käyntitiedot, niin että ne on sama aika, että on käynnin aloitus- ja lopetusaika. Onko tästä sitten tullut mitään semmoista, että kun se on meillä semmoinen haaste, niin me ollaan tutkittu sitä, esimerkiksi kotihoidossahan ne, millä tavalla pitäisi saada niin kuin tarkemmin se käynnin kestoaika. Ja aika monessa muussakin niin kuin nyt tarvitaan niin kuin käynnin kestoaikaa, että tätä tietoa me ei niin kuin olla saatu tästä meidän datassa, ei ole olemassa, että se on sama aika. Niin. Ja meidän pitää kuulla varmaan, otatko sä Miki vielä? Joo. No niin, ihan mediatrista niin, sen verran, eli tuossa asiakkaalle laskeskelin aikoja, että kuinka kauan käynteihin on mennyt aikoja, niin se kyllä tulee, että voisiko sen tarkistaa teidän puolelta? Joo, meidän pitäisi katsoa, että tämä on just sitä, me halutaan tutkia, että saadaanko me, onko se meillä se virhe vai missä se on, vai ollaanko me tehty se rakennekuvaus väärin? No niin, ole yhteydessä. Joo, olla yhteydessä, että mutta tämä on varmaan semmoinen, että kun tähän on laitettu ja tähän on alusta saakka avohilmossa tämä sama. No tuo ammattiluokka ja ammatti, äsken puhuttiinkin, että ne on joko tai, että ei kumpaakin tuoteta. Ja nyt on tuo ammattiluokka 2008, se on alettu aika, nyt on niinku paremmin alkanut tulemaan niitä tietoja, mutta jos ei sitä tosiaan niin käytetään tilastokeskuksen ammattitietoa, että kaikille käynnille pitäisi ammattitietoa kuitenkin saada. Ja me ollaan mäpäätty nämä luokitukset täällä meillä sitten niin kuin yhteen, ja, mutta nämä ammattiluokkatiedot saadaan niin kuin tarkemmalla tasolla, että onko esimerkiksi sairaanhoitaja, vain kätilö tai terveydenhoitaja, esimerkiksi tämä luokitusta ja hammassuuhygienistit saadaan niin kuin tarkemmalla tasolla. Oliko se Joo. Aina se mikki vielä. Niin, että nythän teillä on siellä pikaraporteissa se ongelma, että ammattiluokka ei tule, eli kaikille menee tyhjää, ja nyt on tuommoista pikkasen palautetta kyllä tullut, kun ne menee suoraan sitten, että te lähetette asiakkaille, ja hehän tulee niin kuin meille lähestyy, niin tähän niin kuin toivottavasti, että nyt on tietysti kirjoitettu, että tämä nyt ei tue, tämä teidän raportit, mutta ne tulee vaan ikävä kyllä sitten kohdistuen järjestelmän toimittajalle. Joo, ja tämä on niin kuin tavallaan tosiaan ikävä meiltä päin, koska meillä yksisesti tekniset ihmiset, jotka on nyt kerran tehdä sitä uutta pikaraporttia, ja se pikaraportti tulee muutenkin niin jatkossa muutoksia, niin kuin puhuinkin, mutta niissä meidän kuukautisista kuutioissa, niissä on olemassa oikeat ne ammattitiedot. Mä oon aina niille kysyjille varmaan lähettänyt sitä aina tämä oikein, että täältä näkyy kuitenkin ne ammattitiedot, ja tosin se näyttää pahalta nyt se meidän. Se pikaraportti on sillä tavalla meillä haastava. Me voi siitä vähän sanoa, kun se on niin kuin, meillä on niin iso se massa, että meillä tulee melkein 80 miljoonaa tapahtumaa niin kuin vuodessa. Niin siinä on se ei oikein pyöri niin kuin pikaraporttimaisesti. Se rupeaa päivittyä, mutta se päivitys kestää aika kauan aikaa tällä hetkellä. Niin sen takia nyt se on semmoinen iso muutos, ollaan tekemässä siihen, että siihen tehdään semmoinen tiivistemalliseksi. Tehdään, mutta kuitenkin se niin kuin kerran vuorokaudessa päivittyy. Ja se on ollut kauhean hyvä raportti, se pikaraportti, kun niin kuin asiakkaat ja nämä muut ammattilaiset osaa sitä hyvin katsoa ja katsoa, että miten heidän tiedot heidän näyttää. Että se on niin kuin, ja toivotaan, että me yritetään jouduttaa, että me saataisiin sen niin kuin aikaisemmaksi. Se olisi ollut jo kyllä viime vuonna jo valmiina, mutta se laitetaan, me ollaan yrittänyt sitä jouduttaa koko ajan. No sitten tämä erikoisalatieto. Tätä ei ole ennen ollut tuolla ollenkaan niin kuin perusterveydenhuollon puolella. Nyt me lisätään tämä Hilmon erikoisalatieto tänne. Se on uutta. Ja sitten tuo palvelumuoto ei tule mitään muutoksia. Ja varmaan kaikki muistaa, että se palvelumuoto olisi yli 40 erilaista muotoa, että missä, onko se avosairaanhoito vai lastenneuvola tai muu toiminta. Mitä? Mitä tarkoittaa tuo erikoisala perusterveyden avoterveyden? Joo, minä näytän kohta. Ahasta tulee. Joo. Kiitos. Kävijäryhmään ei tule muutoksia. Ja käynnin luonnehan meillä perusterveydenhuollossa vaatii, on se sairaanhoito ja terveydenhoito. Ja sehän on tärkeä erottaa eri raporteille. Niin tämä on tämä Hilmo, missä on ollut. Niin tämä on nyt semmoinen, että semmoiselle erikoislääkärit, jotka tekee sitä niin roolipohjaisesti erikoislääkärin työtä, on vaikka lastenlääkäri otettu lastenlääkäriin töihin tai joku muu vastaava, vaikka sisältölääkäri, joka tekee niitähän nyt jo tuolla kentällä on tämmöisiä erikoislääkäri, jotka tekevät osana aikaa siellä perusterveydenhuollossa töitä tai kokopäiväisestikin, niin niiltä ne kerätään se erikoisalatieto heiltä. Ja niiltä kuitenkin tulee sitten
kerätään niin kuin muut ammattitiedot myös lisäksi ja sitten tämä tietenkin palvelumuoto, missä palvelussa he toimii. Esimerkiksi toimiko he avosairaanhoidossa tai jossakin muualla. Ja tämähän on niin kuin tavallaan sitä uutta, tämä mikä tulee niin kuin soteen myötä, että niitä erikoislääkäreitä pitää olla siellä myös perusterveydenhuollossa. Ja siellä tällä hetkellä on jo niistä mä en tiedä, että miten se on, onko tällä hetkellä tehty missään organisaatiossa, että olisi se erikoislääkäri, niin kuin erikoislääkärin nimikkeellä siellä olemassa. Tuohon erikoislääkäriin sen verran, että varsinkin lastenneuvoloissahan saattaa olla lastenlääkäreitä ja sitten äitiysneuvolassa gynekologeja, mutta tällä hetkellä ymmärtääkseni ainakin Vantaalla toimii niin, että he kirjaa ihan niin kuin peruslääkärinä niitä käyntejä. Niin mistä on tarkoitus poimia tuo erikoislääkäri? Onko se niin kuin sieltä Valviran rooleista vai onko se siitä, miten sä oot kirjautunut sinne koneelle? Eli jos sä oot välkästään neuvolalääkärinä, niin silloinhan se on neuvolalääkäri, vaan pitäisikö olla nyt sitten niin, että siellä olisi myös se toinen rooli, jos tehdään perusterveydenhuollossa? Koska voi olla, että on kuitenkin Valvirassa saat lastenlääkäri tai gynekologi, mutta silti sä teet ihan siellä perusterveydenhuollossa sitä niin kuin perusneuvolalääkärin työtä niin sanotusti. Mutta sitten lisäksi on tämmöisiä lääkäreitä, jotka on niin kuin konsultatiivisesti on siellä perusterveydenhuollossa olemassa. Joo, eli niin, niistä ainakin sitten joudutaan ottaa tämä uusi luokitus, tämä Hilmo terveydenhuollon erikoisluokitus, kun sitä Valviran luokituksesta me ei saada sitä tietoa, mitä me tarvitaan. Joo, eli se on varmaan sitten eri asia, eli sit, kun on justissa näitä, jotka käy konsultatiivisesti, tulee niin vaikka niistä, HUSista niistä, tai jostain muualta, niin siinä mielessä se sitten varmaan. Ainakin niistä se tieto pitää saada. Niistä, okei. Joo, mutta jos minusta on aika haastavaa saada, kun mä tiedän, että siellä on paljon niin on erilaisia erikoislääkäreitä, jotka on eri tehtävissä, mitä ei siinä erikoistumista vastaavassa työtehtävässä. Kyllä. Joo. Mikki tuo, annaanko se Jutalle? Halo? Joo, toimii. Joo, siis mä näkisin, että juuri tämmöiset tilanteet, että jos lastenneuvolassa on lastenlääkäri tai sitten mahdollisesti geriatri avosairaanhoidossa tai gynekologi neuvolassa, niin tämä on hyvin tärkeä tieto saada nyt, että jos tällaisia erikoislääkäreitä toimii siellä. Ja itse asiassa myös se olisi tärkeä tieto, että saadaan tieto näistä varsinaista terveyskeskuslääkäreiden erikoisalasta, että jos he ovat siellä yleislääketieteen erikoislääkäreitä. Eli nyt onko mahdollista saada tämä tieto jotenkin sieltä tietojärjestelmistä, että nyt kun me kerätään se Valviran ammattioikeustieto, niin siellähän on ainoastaan tieto siitä, että onko laillistettu lääkäri tai laillistettu erikoislääkäri, mutta tämä Valviran ammattioikeusluokitus ei kerro, minkä alan laillistettu erikoislääkäri on kyseessä. Ja sen takia nyt tätä tietoa kerätään. Ja tosiaan näkisimme, että tämä on nyt tämän soten kannaltakin tärkeää saada tämä lääkärin erikoisalaa koskeva tieto. Toki niitä voi olla useita ja me voidaan sallia se, että lääkärille voidaan ilmoittaa useita erikoisaloja, että sekin on kyllä periaatteessa mahdollista. Joo, miten tämä sitten suhtautuu siihen, että jos meillä on lastenlääkärin vastaanottoja ja gynekologin vastaanottoja siellä, niin miten se erikoisala sitten, kun sen pitäisi kuitenkin olla yleislääketiedettä, niin onko tässä nyt joku ristiriita tai haaste? Vähän tulee viiveellä. Joo. Tässä on se kysymys, että katsotaanko, että onko se lääkärin antama hoito ikään kuin tämmöistä jo erikoislääkärin antamaa hoitoa vai onko se sellaista, jota niin kuin ikään kuin yleislääkärin pitäisi antaa. Ja kyllä mä näkisin, että meidän koko sosiaali- ja terveydenhuollon ohjaamisen ja johtamisen kannalta se olisi tärkeää, että saataisiin se nimenomaan se erikoisala, että kyllähän me tiedetään, että mikä tavallaan niin kuin se hoidon sisältö ikään kuin on, kun me saadaan näitä muita tietoja Hilmoista, on diagnoositietoja ja on palvelumuotoja ja niin edelleen. Että sen takia tämä on tavallaan niin kuin mun mielestä sitä uutta lisätietoa nimenomaan, että kyseessä on erikoislääkäri, eikä sitten esimerkiksi yleislääketieteen erikoislääkäri tai yleislääkäri.
että tähän pitäisi pyrkiä. Mutta tästä kuullaan kyllä mielellään, että miten nämä tietojärjestelmät taipuu tämän tiedon tuottamiseen nyt terveyskeskuksissa tai jatkossa sitten sote-keskuksissa. Että mielellään viedään tätä asiaa eteenpäin ja kuullaan kommentteja tästä. Anteeksi, mä olisin kysynyt sitä, kun mainitsit, että tämä tulee vaan tieto, että onko erikoislääkäri, ettei tule sitä erikoisalaa Valvirasta. Niin, siis te otatte vaan osan siitä tiedosta, vai? Koska siis sehän sehän näkyy kuitenkin näissä tiedoissa se erikoisala. Mulla on se käsitys, että se itse Valviran ammattioikeusluokitus ei sisältäisi sitä erikoisalaa, mutta pitäisiköhän se tarkistaa. Ammattioikeusluokitus? Joo, se on mikä? Nimeltään Valvira ammattioikeudet 2008 on tämä luokituksen nimi. Ja se, millä tasolla siellä sitten nämä tiedot lääkäreistä on se, että onko laillistettu lääkäri tai laillistettu erikoislääkäri. Että se on se siis se ei taso. Ole terhikki vai? Ei, se ei ole terhikki, ei. Ahaa. Joo, se on ihan oma luokituksensa, kyllä. Kyllä perusterveys on terhikkitietoa. Mutta onko siellä, kuuluuko tämä? Nyt kuuluu. Joo, että sielläkin. On se terhikkitieto, se on toteuttajatieto, tulee tuohon avohilmoon, on tullut koko ajan perusterveydenhuollon puolelta. Mutta saako siitä erikoislääkäri tietoa nyt, että kun me tarvitaan olla Hilmon erikoisalatiedoilla sen. Että se on se ongelma, mitä me ollaan katsottu, että niitä ei ole. Että kaikki lääkärit eivät varmaan merkitse sinne erikoislääkäritietojaan sinne omiin. Kuinka moni tekee sen oikeastaan sinne Valviraan, niin ilmoittaa se oman erikoistumisensa. Siis Valvirastaan pitää saada se todistus, että on suorittanut sen erikoislääkärin tutkinnon, että kyllä, siis mä oon Valvirasta. Joo. Niin mä vaan joo, tässä ihmettelen jo sitä, koska siinä terhikissähän näkyy se, että minkä erikoislääkärin tutkinnon on suorittanut, niin tuntuu jotenkin hassulta, että se ei sitten tulisikaan teille asti, vaan teille tulee joku suodatettu tieto, erikoislääkäri tai laillistettu lääkäritieto vai? Eikö se, terhikkinumerohan me otetaan vain, että kuka henkilö on toteuttanut sen käyn, niin mehän ei nähdä siitä enempää siitä numerosta täältä meillä. Me nähdään se vain se tieto, kuka henkilö on sen käynnin suorittanut. Joo. Varmistan vielä, että terhikkinumerolla tarkoitetaan nyt siis Valviran rekisteröintinumero, onko tämä se virallinen termi? Ja eikö niin, että se on tällainen ihan satunnainen numerosarja, siis siellä on numeroita, joista ei pysty päättelemään yhtään mitään, niin ne on tavallaan niin kuin ihan satunnaisesti muodostettu. Eli tavallaan se, mihin sitä Valviran rekisteröintinumeroa voi käyttää, siinä voi tunnistaa yksilön, että tässä on niin kuin yksittäinen ammattihenkilö kyseessä, mutta siitä ei pysty päättelemään mitään muuta. Tämä on se meidän käsitys. Joo, Riitta Konttinen tältä THL-operista. Tuo täytyy varmaan tutkia, koska nythän tällä hetkellä esimerkiksi sähköisessä lääkemääräyksessä se lääkärin erikoisala kyllä tulee, koska tiettyjä lääkkeitä pystyy vain määräämään tietyn erikoisalan lääkärin. Niin tuo olisi syytä hyvä, niin voitaisiin tarkistella tuo yhdessä. Että jos sieltä attribuuttipalvelun kautta saadaan jo tiettyihin toiminnallisuuksiin, niin se tieto, niin miksi se ei nyt kulkisi teille tässä. Niin katsotaan tämä, jos passaa. Passaa tosi hyvin. Mehän ollaan katsottukin. Me ollaan niinku verrattu kannan kanssa kaikkia niitä meidän olemassa olevia nyt Hilmo-tietoja. Että kannattaa katsoa, että kaikista paras, kun se tulisi jostakin olemassa olevasta tiedosta, saisi kerättyä sen tiedon, että saataisiin erikoislääkärin tieto. Että tätä ei ole aikaisemmin niinku kokeiltu mistään perusterveydenhuollosta. Mutta tärkeää, niin kuin Jutta sanoi, että tärkeää tietoa. Mennäänkö tästä eteenpäin?
Sitten, sitten meillä tuli tämä iso paketti, ja Jutta painu varmaan tätä enemmän vielä selvittää tätä, niin on nämä diagnoosit ja käyntisyyt ja toimenpiteet, niin näissä on niin useita muutoksia perusterveydenhuollon osaltakin, että me ollaan kerätty sitä ICBC-2 käyntisyytietoa ja sitten myös ICD-10-tietoa niin kuin diagnoositietona. Ja meillä on ollut sellainen, että lääkärit käyttävät ICD-10 ja hoitajat niin kuin ICBC-2. Mutta otetaan tämä sana, tuo päädiagnoositieto myös, tai ensisijainen käyntisyytieto otetaan niin kuin käyttöön niin kuin tarkemmalla tasolla, että, ja sitten sivudiagnoosi tai muut käyntisyyt. Meillähän tulee ne kaikki huomioidut käynnit. Syyt tulee aina niin kuin avohjelman tiedonkeruussa mukaan, mutta me ei voida erottaa sieltä datasta ollenkaan, että mikä on niin kuin se päätieto, minkä takia hän tuli tämä asiakas käymään siellä vastaanotolla. Jos pystyy jotenkin jatkossa vähän niin kuin siinä tiedon lähettämisessä niin kuin näyttää sen tiedon, kun varmaan niin se järjestelmissä on olemassa se tiedo, että mikä se päädiagnoosi, minkä takia se asiakas tuli käymään, on olemassa siellä. Mutta tässä niin voidaan keskustella toimittajien kanssa paremminkin. Sitten meillä on tämä ulkoinen syy ja tapaturmatyyppi niin ollut semmoinen, että meillä avohjelmassa on tehty, on varmaan tämmöinen ihan meidän koodausjuttu siellä oikeastaan, että se aina se ulkoinen syy ja tapaturmatyyppi pitäisi siihen linkittää siihen ICD-10-diagnoosiin tai ICBC-2-diagnoosiin, mitä diagnoosia se koskee tämä ulkoinen syy ja tapaturmatyyppi, että jos käynnillä on vaikka useitakin. Perusterveydessä voi olla, se on vain yksi, voi ollakin, mutta esimerkiksi voi olla useampikin, että vaikka polkupyörällä kaatuu ja on sitten sattunut useampi tapaturma siinä, että mikä se on sitten, että mihin se liittyy aina. Että me varmaan sitä rakennekuvausta muutetaan tältä osin, ja sehän on jo erikoissairaanhoidossa oli jo käytössä tämä, että on pystytty erottelemaan. Mä en tiedä, millä se data on näyttänyt, ei ole vielä tiedossa. No sitten tämä pitkäaikaisdiagnoosi, joka on jo olemassa varmaan se perusterveydenhuollon järjestelmissä, niin otettaisiin se tiedonkeruu siihen niin mukaan, että me saataisiin tämä pitkäaikaisdiagnoositieto myös sieltä. Ja siihen liittyvät nämä ulkoisen syyt ja tapaturmatyypit, joissa on mahdollisesti olemassa. Ja tämä toimenpidehän oli meillä sillä tavalla, tästähän tehtiin suuri uudistus 2017-2018 välisenä aikana, että nyt on 2018 tiedonkeruussa, mehän siirryttiin sitten tuossa patsulla, otettiin tuonne THL-toimenpideluokitukseen ja nythän se on niin kuin ollut lähtenyt käyntiin se THL-toimenpideluokitus siellä perusterveydenhuollon osalla, että odotetaan, että tämä kehittyy niin edelleenkin ja annetaan ohjausta, miten sitä käyttää sitä luokitusta, jos tulee ongelmia. Mutta tuo avohoidon toimenpide-SPAT-luokituksia otetaan kyllä vielä vastaan ja me pystytään mäppäämään nämä niin yhteen, mutta siihen ei tulla niin kehittää mitenkään sitä niin SPAT-luokitusta sillä tavalla, että siihen on tuotu, viime kierroksella ei tuotu mitään uusia lakisääteisiä toimenpiteitä, ne tuotiin vain THL-toimenpide-luokitukseen ja että toivotaan, että se pikkuhiljaa häipyy tästä meidän luettelosta se spatti, mutta varmaan kestää se aika se, kun se siellä on. Kun siinä on meillä näitä lakisääteisiä seurantoja hyvin paljon, terveystarkastuksia esimerkiksi. Tuo suun terveydenhuollon toimenpide on tuossa meillä erikseen ja se on semmoinen, miten me ollaan saadaan niin kuin kytkettyä siihen, että se on sama THL toimenpideluokitusta, mutta on tuossa niin kuin meillä erikseen ja niitähän me saadaan tosi hyvin tämän suun terveydenhuollon toimenpidetietoja tänne meille. Mutta sitten on tämä uusi, mikä meillä on liittyen siihen suun terveydenhuollon toimenpiteeseen, niin siellähän tehdään se hampaan numerotieto, mihin hampaan se toimenpide on kohdistunut, niin me otetaan se tiedonkeruuseen niin kuin mukaan ja ollaan jonkun verran jo toimittajien kanssa puhuttu, että onko se mahdollista toimittaa se tänne meille mukaan, että tämä hampaan numero. Me tarvittaisiin tämmöisen tuotteistukseen ynnä muuhun tietoa, että ja tämä on ilmeisesti hammaslääkärit ihan vakiotyössä aina merkkaavat se hampaan numeron sinne. Onko näistä mitään nyt heti kysyttävää, että kummasta otetaan ensin? Mä kysyisin tuohon liittyen, vai tuliko sinne? Niin tuo taas tuohon työterveyshuoltoon liittyen, että nimen on nyt ottanutkaan vielä. Sä et ottanut sitä, vaan tämä heti kysyin jo tässä kohtaa, nyt kun mä näen tuon, että tuossa on tuo diagnoosin tai käytisyyn vaikutus työkykyyn, eli työkyvyn tukitoimien tarve, että tässäkin on ajateltu siis vain työterveyshuoltoa, eli ei, että diagnoosi ja käyntisyyn vaikutus opiskelukykyyn ja opiskelukyvyn tukitoimien tarpeen niin kuin selvittäminen, että tämä palvelee nyt sitä työterveyshuoltoa.
Tällä hetkellä ei vielä. Tämä nyt on vasta nyt on tähän rakennettu, ja tämä on, että kun nyt tehdään samaan aikaan työterveyshuollon rakenteisia tietoja, niin on samalla tavalla otettu tämä tieto siihen, ja tämä on niin kuin heille hyvin tärkeä tieto. Sehän on, mä olen tehdä niin kuin vain kyllä ei vaihtoehtona no tuohon mukaan, että tuo diagnoosi tai käyntisyyhyn työhön liittyvyys tai työkykyyn, niin että sehän on aika moniportainen luokitus olemassa työterveyshuollossa, mutta ne työterveyslaitos haluaa sen supistaa, että näin, että saa tästä tietoa. Otetaan nyt ensin siinä, että miten se onnistuu niin, tämä tieto. Jatkokehittelyä sitten. Sitten meillä on tämä, lisäksi työterveyshuoltohan meille tulee lisäksi tämä vielä työkyvyttömyystieto siitä A-todistuksesta tai hoitajan todistuksista. Että, ja siihen liittyen tuo, mitä se käynnillä on merkattu, se käyntisyy IC40 tai IC2. Mutta siellä langan päässä oli myös joku kysymys. Täällä oli kaksikin kysymystä. Ensimmäinen kuuluu näin, että kirjaako hoitaja pitkäaikaisdiagnoosin? Eikö se kuulu lääkärin kirjata se pitkäaikaisdiagnoosi? Vai miten Jutta sanoo tästä paremmin? Joo. Lähtökohtaisesti siis jokainen ammattilainen kirjoittaa syyn käynnille. Ja tässä käsitykseni kantapuolella on myös tehty tällainen linjaus, että nämä käyntisyyt, käyntisyystä puhutaan silloin, kun käynti on muulle terveydenhuollon ammattihenkilölle kuin lääkärille. Ja kun taas sitten käynti on lääkärin vastaanotolle, niin silloin puhutaan lääkärin diagnooseista. Eli tällöin siis lääkäri arvioi sen ammattitaitonsa mukaan, että mitkä on ne kyseisen käynnin diagnoosit ja kirjaa ne. Ja sitten taas nämä muut ammattihenkilöt, joiden luo potilaat, asiakkaat tulevat, kirjaavat sen kyseisen käynnin syyt. Ja jos se käyntisyy on sitten tällainen pitkäaikaisdiagnoosi, niin sitten se kirjataan sen käynnin syyksi. Ja nythän tässä tietosisällössä mahdollistetaan se, että voidaan kirjata ensisijainen käyntisyy ja muut käyntisyyt. Ja silloin voidaan nostaa esimerkiksi näiden muiden käyntisyiden kenttiin näitä pitkäaikaisdiagnooseja. Nyt tämä on sitten tietysti tämmöinen poimintakysymys, että miten näitä pitkäaikaisdiagnooseja sitten aina poimitaan näille käynneille, että lähtökohtaisestihan tämä mahdollisuus näiden pitkäaikaisdiagnoosien ilmoittamiseen tai niiden tietojen poimimiseen on aina jokaisessa näissä avohilmotiedon siirroissa. Nehän ei välttämättä muutu niin kauhean usein, ja siinä mielessä niin kun tässä voisi miettiä jotain semmoista elegantimpaakin tapaa, että miten näiden tietojen siirtämisessä voisi toimia. Onko niin, että niitä päivitettäisiin esimerkiksi sillä tavalla, että aina kun joku muutos tapahtuu näissä, tulee uusi diagnoosi tai sitten niitä muutetaan esimerkiksi sen vuoksi, että diagnoosi tarkentuu, niin silloin nämä tiedot päivittyisivät myös THL. Tämä on varmaan sellainen, mitä meidän täytyy niin kuin ihan teknisistäkin näkökohdista miettiä tätä asiaa, että miten tämä olisi niin kuin elegantinta toteuttaa niin, että sitten ehkä se tieto ei välttämättä aina joka ikisessä tiedonsiirrossa olisi välttämättä niin kuin pakko siirtää tänne. Että tämä on myös siis semmoinen ihan IT-kysymys myös, miten tämä voitaisiin järkevimmin toteuttaa. Sitten täällä oli toinen kysymys vielä SnowMed-CT:n huomioimisesta tässä meidän tietosisällössä tällä hetkellä. Me ei tätä vielä olla kovin konkreettisesti mietitty, miten tämä vaikuttaa. Että yleisesti näkisin, että tämä SNOMED voisi parantaa itse asiassa paljonkin näiden tietojen kirjaamista ja laatua sitten tietysti myös kansallisella tasolla, kansallisissa tilastoissa ja indikaattoreissa ja missä hyvänsä ylipäätään näitä tietoja nyt käytetään. Ja tätä SNOMED-asiahan tästä keskustellaan paljon THL:n sisälläkin, ja en nyt osaa tarkkaan sanoa, että miten tämä asia tulee tässä jatkossa etenemään, mutta tämä näkisin, että tämä voisi olla sellainen hyvä tuki myös Hilmoille.
mutta valitettavasti en nyt osaa vielä tämän konkreettisemmin tähän kysymykseen vastata. No, mäpä vastaan tuohon. Eli nyt tällä hetkellähän meillä on meneillään tässä NUMED-CT:n valtakunnallisen käyttöönoton valmistelu. Eli operissa valmistellaan ja näitä infoja on tässä pidetty. Ja se valmistelu tarkoittaa sitä, että sosiaali- ja terveysministeriö viime kädessä sen päättää, otetaanko se kansallisen käyttöön, se NUMED-CT vai ei. Mutta me tehdään se pohjatyö nytten ja tuotetaan sitä raporttiministeriölle. Ja tavoite on, että me saataisiin se raportti valmiiksi toukokuun loppuun mennessä. Eli ennen kuin lehdet tippuu puista, kunhan ne ensin nyt tulee, niin meillä on jo tieto sitten tänä vuonna olemassa, että otetaanko NUMED-CT kansallisen käyttöön vai ei. Ja, eli tämä on se valmistelun tilanne tällä hetkellä. Joo, me... Joo, no niin. Eli nyt tässä kun on vuosia tehty työtä, että myös pakkoodit saataisiin kuntoon ja olisi yhtenäisiä ja näin päin, ja sen eräskin palaveri pietty tästä asiasta ihan täällä organisaatiotasolla, niin nyt nämä sitten poistuu, kun just kaikki on oppinut niitä käyttämään. Ja sen tilalle on sitten nyt tämä perusterveydenhuollon toimenpideluettelo, jota niin kuin epäilen, että ei tulla kyllä käyttämään ollenkaan. Eli sehän on aivan älyttömän laaja. Ja sitten toiseksi se, että niin kuin lääkäriä ajatellen, niin lääkärihän sitten, siellähän on vähän samantyyllisiä sitten toimenpiteitä nämä, jotka liittyy tähän VES-palkkioihin, jotka varmasti sinne halutaan kuitenkin laittaa, että saadaan palkkiot tulemaan. Niin tässä kyllä on niin kuin semmoista päällekkäisyyttä ja ainakin noin äkistään nyt, kun sitä mitä on katsonut sitä toimenpideluetteloa, niin kyllähän ne on niin kuin hyvin puhtaasti lääkärin toimenpiteitä, ei niinkään hoitajan toimenpiteitä. Että miten olette ajatellut, että tämä niin kuin ajaa ihmisen läpi tämä asia? Siihen toimenpideluokitukseen laitettiin meidän perusterveydenhuollon käyttöön oleva oma osio, ja siinä on se, lisättiin just tämmöisen niin kuin sanottu hoitajien käyttämiin ja terveyteen liittyviä, on se O-ryhmä, lisättiin kokonaisuudeksi toimenpideluokitukseen, ja myös tuossa siinä psykiatrian I-ryhmässä lisättiin myös tämmöisen perusterveydenhuollon käyttöön olevia luokituksia, että ne on niitä vanhoja spatteja, mutta joka vähän muokailtiin vähän tekstit vähän paremmaksi niin, että mutta on kuitenkin me tiedetään tuo spationgat, mikä se on olemassa, että se on ollut tilastointitarkoitukseen pelkästään, että se ei ollut kertomusteksti edes näkyvissä ja eikä ollut siirtynyt kantaan ja eikä ole yhtenevä esimerkiksi tuo erikoissairaanhoidon kanssa. Ja, että se oli kehitys siinä päässä. Ja, no, tuo on hyvä, kun niitä on opettu käyttämään tässä spatteja, mutta niitähän vain se on se sama nimi, mutta se on sen koodi vain muuttuu nyt se luokituksesta, että pystyykö se teknisesti muokkaamaan se järjestelmissä sitten, että voisi niinku vaikka käyttää samaa toimenpiden tietoa, niin se on sitten jatkossa THL-toimenpide vaan, että se tavallaan spat-koodi muuttui siihen, että THL-toimenpiden koodi muokkaa. Se muokattiin vaan se koodinumero eri. Ja täytyy sanoa, että täällä kentällä motivaation etsimistä näihin asioihin ja näihin kirjaamisiin, jotakin on saatu tehtyä ja sitten se muuttuu, niin sitä on aika vaikea saada perusteltua noille käyttäjille. En tiedä, mitkä on muilla kokemukset, mutta kyllä tämä on niin kuin semmoista, että ei tämä aina niin, kuin niin yksinkertaista ole näiden uudistusten tekeminen. Onko kellään tähän mitään lisättäviä? Nyt pitää huomioida se, että nyt koodistopalvelu on ja sinne tulee uudet koodistot ja päivitykset tehdään. Organisaatio tekee päivitykset. Nyt jos me tehdään tämmöinen oma luokitus tälle spatille, niin kuka ylläpitää sitä? Joka organisaatio itse lisää, muuttaa? Ei. Eikö se ole ajatus niin, että koodistopalvelu tulee ja se on käytettävissä heti, ei ole viiveitä? Joo, niin se on niin kuin tavattu THL-toimenpideluokituksessa, se koodistopalvelussa oli se ajan tässä, ja siinä on tehty niin sanottu mäppäykset sinne niistä vanhoista spat-koodeista sinne THL-toimenpideluokitukseen, että jos niitä me pystytään sieltä kyllä katsomaan ne itse, ja jos pystyy toimittajakin käyttämään samaa mäppäystä hyväksi siinä, että tarvitsisi kirjaa opetella niin monenlaista koodia kirjaamaan.
Se on vaan tuo, nyt on ne toimenpidekoodit, mitkä on otettu käyttöön, niin ne on vähän tämmöisiä myös meidän sote-seurannassa mukaan. Nyt meillä on maakuntien arviointiin meni aika paljon just näitä toimenpideisiin liittyviä luokituksia, just varsinkin terveyteen liittyviä tietoja ja paljon muutakin. Niin ne on aika tärkeitä ne koodit olemassa. Niiden kirjaus ei ollut kauheasti kattava monessakaan paikassa. Jossakin oli tässä tosi hyvää, että niiden saisi niitä kattavuutta ainakin jossakin koodeissa paremmaksi. Mitä seurataan niin maakuntien välisessä seurannassa? Tuo on haastava tuo muutos aina missä tahansa. Oliko tästä vielä mitään? Mennäänkö eteenpäin? No, tässä oli lisäksi vielä samaa, että mitä äsken jo käytiin puhumassa, että tuli nämä työhön liittyvät tiedot, tuli se kyllä ei vaihtoehtoilla, että tämmöisen puulian kenttinä, että ei mitään muuta. Että jo käytiinkin nämä diagnoosiin liittyvät tiedot läpi. Sitten nämä, niin tämä toimenpidistä, mitä äsken tulikin jo tieto, mistä puhuttiinkin, että se muutti tämä äskeisessä keskustelussa, että me tuon toimenpideluokitusta ensisijaisesti käytetään. Mutta sitten lisättiin tosiaan ne hampaanumerotiedot siihen. Tuo hampaanumerotieto on se STH1, sillä koodistopalvelussa, joka päivittyy kanssa ajantasaisesti siellä, että on se olemassa oleva oikea tieto siellä. Ja sitten meillä tuohon toimenpideluokituksiin me tehdään vielä lisää, niin kuin tavallaan muutama koodi lisätään siihen, mutta se on niin kuin työterveyshuollon tarpeisiin, mitä tietoa he sen tarvitsee omaan seurantaan. Sitten ei tule niin kuin muualle perusterveydenhuollon, ei tarvitse käyttää niitä tietoja. Ja suositaankin, että ei käytettäisikään, kun se on vain työterveyshuollon käytössä olevat tiedot. Tuosta työkyvyttömyystiedosta äsken puhutte, työterveyshuoltoon tulee tämä työkyvyttömyystieto, mutta tätä me ei myöskään tästä perusterveydenhuollon vastaanotolta tämmöistä sairaslomatodistuksista ei kerätä tietoa, että tämä on nyt työterveyshuollosta kerättävää tietoa, että mikä on heille niin kuin tärkeää. Sitten näistä lääkitystiedoista, näihin ja rokotustiedoista, näihin ei ole tullut mitään muutoksia. Näihin on tullut kaikkialle muualle muutoksia, mutta näihin ei tule tehdä mitään muutoksia perusterveydenhuollossa. Että meillä edelleen lääkitystiedot otetaan samalla tavalla vastaan kuin aiemminkin, ja näitähän meille tulee ihan kattavasti hyvin. Ja rokotustiedot otetaan samalla tavalla, ja rokotuksiahan meillä on hyvä seuranta rokotuksista, ja rokotusrekisterihän perustuu sitten näihin tietoihin, ja meillä on rokotusyhdyshenkilöt ottavat tarkemmin yhteyttä näistä puuttuvista. Ja tässä tuli sitten meillä nämä ongelmat nämä sosiaalipuolen laitokset, että miten me saadaan ne influenssarokotukset ja muut rokotustiedot sieltä. Ja tästä käytettiin viimeksi työpajan jälkeen käytinkin keskustelua vielä, että tämä on meillä semmoinen haaste niissä sosiaalipuolen tiedossa, että miten me tullaan saamaan ne tiedot. Näitä fysiologisia mittauksia, niin siellä lisättiin että kolme uutta tietokenttää mukaan, että meillä on tuo paino ja painoyksikkö ja pituus ollut, ja tämähän nyt on tämä paino- ja pituustietojahan me ollaan nyt lasten ja nuorten lihavuuden seurannassa katsottu kahtena vuonna semmoisen tutkimusmielestä, miltä ne tiedot näyttää, ja ollaan tehty siitä artikkelilta kirjoitettu tietoja, että ne on tosi hyviä ne tiedot, jos ne tiedot tänne tulee, mutta se, meillä on ollut ongelma, että me ei kaikista paikoista tietoa saada, että johtuen siitä erillisestä kasvuseulasta ja näistä paino- ja pituustiedot ei siihen potilastietojärjestelmään niin vaan kirjaannu. Että tämä on meillä semmoinen iso haaste, ja tähän me ruvetaan tekemään entistä enemmän töitä, että me saadaan ainakin lastenneuvolle ja kouluterveydenhuollon ikäiset saada se kaikitsee paino- ja pituustieto tänne meille tulemaan, ja tässä aletaan tekemään samanlaista nyt semmoista työtä kuin tuossa rokotuksessakin, että otetaan heti yhteyttä just näitä tiettyjä jostakin organisaatiosta on tullut, että mikä ongelma on ja miten tämä kirjaus nykyään tapahtuu sen kasvuseulan ja sen potilastietojärjestelmän välillä. No ilmeisesti kaikissa organisaatioissa, eli nämä kasvuseulat on vähän erillisiä järjestelmiä. Oliko se Mediatrissa erillinen teillä se? Se on sisältyy. Joo. No teiltähän tulee hyvin. Tieto. Mutta tämä on niin kuin sellainen meidän haaste, että meidän pitää saada kaikista, koska se on merkittävää tietoa. Että, ja tämä niin kuin, sitten kun me saadaan nämä, niin kuin, myös aletaan katsomaan sitä aikuisväestöä, katsotaan samanaikaisesti. Nythän me otettiin myös kutsuntaikäisten määrät. Meillä on sellainen tutkimushanke, katsotaan niin kutsuntaikäisten paino- ja pituustiedot. Ja ne tiedot oli tullutkin kattavasti ihan hyvin meille tänne. Että EPDS oli tosi
äitisnuvaliin liittyvä masennusseulan, se on edelleen siellä. Mutta lisätään tämä diastolinen verenpaine ja systolinen verenpaine ja tuo vyötärin ympärys. Me viimeksi puhuttiin sillä tavalla, että tämä on vain lastenneuvolla ja kouluterveydenhuollon ikäisiltä, mutta tämä nyt tullaan keräämään kaikilta. Jos se merkitty siihen käynnin tietosisältöön merkattu tuo verenpainetieto, niin saa tulla tänne meille mukaan, että jos ei tarvitse mihinkään erikseen tilastointiin mennä, jos se lähtee sieltä liikkeelle, niin otetaan ne mielellään mukaan. Ja tuo vyötärin ympärys on tuntunut entistä tärkeämpi, oli varsinkin sen avosairaanhoidon vastaanotollisemmin mittari. Että. Mutta sitten lastenneuvolla ja kouluterveydenhuollohan ne määrätyt iät, milloin määrätyiltä lapsilta, milloin otetaan ne vyötärin ympärys ja sitten nämä verenpainetiedot, niin ne tiedot sitten sieltä. Ja tämä miksi niitä lastenneuvolla ja kouluterveydenhuollon tietoja nyt enemmän ruvetaan katsomaan, kun meillä on täällä Suomessa on tämmöinen lasten, terveyden lasten seurannasta, ei ole ollut kuin kattavasti tietoa, että me ollaan kerätty kaiken maan Webropol-kyselyn tietoja, mutta ne ei ole sillä tavalla luotettavia, miten me saataisiin suoraan siitä järjestelmistä kirjattuna tietona sitä tietoa. Niin nyt me sitten, on tämmöinen iso hanke THL:ssä, että nämä lasten terveysseurantatietoja on saatavaa jostakin päin, ja ne on nyt tämä Hilmoista tultava niitä tietoja, niin paljon kuin ne pystyy, ja jatkossa kannasta sitten, ja meillähän on lastenneuvolla ja kouluterveydenhuollon tietorakennemäärätykset on jo siellä pitkällä, että saadaan myös sitä kautta kantaa menemään jossain vaiheessa ne tiedot. Tuleeko tästä kysymyksiä? Tuli. Se on se terveyteen liittyvissä tekijöissä. Aha. Joo. Se on mittauksiin laitettu. Kyllä se on liikkaus tuonne. Se on terveyttä. Katsotaan, meillä on seuraavalla slaidissa ne. Just joo. Nimittäin tiedän, joo. Kuin opastanne. Joo, hyvä. Mä vaan tuosta vyötärin ympäryksestä haluaisin sen verran sanoa, että kun on ajatus lasten neuvolassakin mitata, niin sehän on vähän haasteellinen, koska siinä ei ole mitään, niin kuin aikuisilla on muistaakseni 80 senttiä tai muuta vastaavaa. Että siellähän on sitten semmoinen laskentakaava siellä takana niin taustalla siihen, että kun se ammattilainen siellä lasten neuvolassa mittaa sitä vyötärön ympärystä, niin pitää olla sitten niin kuin se laskentakahva tavallaan siellä taustalla, koska kuitenkin sitten pitää pystyä vanhemmille vastaamaan, että mitataan ja onko tämä nyt normaalia vai eikö. Niin tämä on ehkä semmoinen, minkä mä näen ehkä haasteellisena siellä lastenneuvolla puolella, mutta tässä on ilmeisesti kuitenkin tarkoitus niiltä lapsilta, joilla on sitten selkeästi ylipainoa vai onko jotenkin ajatus, että jossain tietyissä terveystarkastuksissa? Joo. Alkaa kohta kuulua. Joo, mä oon Päivi Mäki täältä THL:stä. Tällä hetkellähän suosituksissa ei ole, että lapsilta mitataan vyötärön ympärystä neuvolassa tai kouluterveydenhuollossa. Että mä oon käsittänyt, että tämä kenttä on täällä niin kuin valmiina, että siihen on mahdollisuus sitten kirjata, mikäli se mitataan. Haluatko sä Anna-Mari täydentää? Ja sittenhän se kenttä toimii myös nimenomaan aikuisväestön vyötärön ympäryksen mittaamis. Kenttänä, että sillä on kirjaamisen mahdollisuus. Oliko sieltä? No niin, sitten näistä puhuttiinkin äsken. No, meillä on olemassa tuo Finloik-luokitus, minkä takia minkä alan tiedot on olemassa tuolla koodistopalvelussa. Ja ne on varmaan samalla luokituksella olemassa myös potilastietojärjestelmissä. Sitten että terveyteen liittyviä tietoja. Meillä on olemassa nämä suun terveydenhuollon indeksit, niin nämä tulee pysymään samana. Ja näistä on saatu tosi ihan hyviä tietoja. Ja näitähän meni soteen seurantaakin, että kuinka paljon meillä on tervehampaisia Suomessa minkäkin ikäisellä ja kuinka monella on hampaat suussa vielä vanhemmalla iällä. Että nämä on tosi ollut saatu. Kiitos vaan toimittajille, että ollaan saatu tosi hyvää tietoa näistä. Mutta sitten täällä on oikomishoidon tarve. Tämä on nyt koodistopalvelussa olemassa oma luokitus. Tähän on tullut. Ja hampaiden ja harjauskertojen määrä on semmoinen, että näitä tietoja toivotaan saavan nyt myös mukaan. Että
tuossa oikomishoidon tarpeesta näistä. Ja sitten tupakointi on meillä ollut omana. Se, meillä on tupakointistatusluokitus ollut siellä ja se tupakointistatus jatkuu siellä edelleenkin. Ja niitäkin me yritetään vähän niin kuin parantaa sitä kirjaamistasoa, että siinä on aika vähän tullut meiltä tietoja tästä tupakointistatuksesta. Vaikka tämä on ollut alusta saakka tässä tiedonkeruussa mukana. No sitten tämä Audit C ja Audit 10 tuli jo viime kerroksella mukaan ja nämä on olemassa koodistopalvelussa. Ja tuo Audit C oli semmoinen tästä auditista vaan se lyhennetty versio, se 3 kysymyksen sarja. Ja Audit 10 oli sitten laajempi. Ja tästähän tuli viime kerroksella näitä kommentteja sitten meillä työpajan jälkeen, että kun me ollaan nyt ohjastettu THL, että riittää tämmöisen seuraan. Vaan seulaa vain tämmöinen niin tarkastuksia ja vastaanottokäyntiä, että tehdään vain tuo Audit C. Ja sitten jos jotakin poikkeavaa siitä, että on kovaa käyttöä, alkoholin käyttöä, niin mennään tuohon Audit 10 sitten. Mutta sitten tuli, että on tämä vanha perinne varmaan ollut organisaatio, että tehdään aina Audit 10, niin nyt voisi vähän, niin jo vähän keventää tätä, että voi käyttää Audit C:täkin pelkästään. Niin sitten tässä on tämä uutena tämä Lenen kokonaisarvio. Parataan tähän myöhemmin. Sitten meillä on olemassa ollut tuo aikaisemmin tuo raskaudessa tuo pariteetti ja raskauden laskettu aika ja nämä tiedot jo aiemmin. Mutta sitten näitä sun terveydenhuollosta, tämä oikomishoidon tarve, siinä on sanottu niin kuin sun T-porrastieto. Te varmaan sun terveydenhuollosta tiedätte sen luokituksen, jos me T-porrastieto, että minkälaisen, millä kriteerillä, oliko se 1-10 on se kriteeri, että tarvitseeko sitä oikomishoitoa vai ei. Ja se on niin kuin tärkeä esimerkiksi kustannustekijä jatkossa, että keille lapsille tai nuorille, että suoristellaan sitä oikomishoitoa tai aikuisillekin. Ja tuo hampaiden harjoituskertojen määrä on tämmöinen terveyteen liittyvä tekijä, että mikä kerätään siihen mukana. Ja sitten tämä Lene on tämä, kuten tämä lasten neurologinen tämmöinen ikäkohtainen tämmöinen tarkastusmenetelmä, joka on Ilomäki-instituutista tullut niin jo varmaan 90-luvulla tuonne lastenneuvoloihin, että määrätty ikäisille tehdään tämä määrätyllä tavalla tämä kokonaistarkastus se lapsista. Ja tämähän on semmoinen 12-portainen tarkastus, joka on niin kuulo, näkö ja liikkuminen ynnä muut tiedot katsotaan siinä hyvin tarkasti määrätyllä asteikolla ja siinä vastataan, että onko ihan terve, onko se on 0 ja 1 on sitten ja 2 on niitä vähän poikkeavat tiedot. Ja siinä on vielä semmoinen K-kieltäytyy tieto. Mutta tällä hetkellä me otetaan vain tieto tänne meille sisälle, että onko se kokonaisarvio. Ei tarvitse niitä 12-portaisia tietoja meille toimittaa tänne, vaan se kokonaisarvio sitä koko vaikka 4-vuotiaan tarkastuksesta. Kun mulla on ainakin semmoinen tieto, että systemaattisesti pitäisi tehdä kaikille 4-vuotiaille tämä Lene-tutkimus Suomessa. Mutta näille varmaan tehdään muillekin ikäisille ja siinä on olemassa se 2,5-3-vuotiaan Lene ja 5-6-vuotiaan Lene-tutkimus erikseen. Mutta kun me saadaan sitten sillä sotutiedolla nähty, että minkä ikäiselle lapselle se on se Lene tehty, niin se on niin meille tämmöistä tärkeää tietoa, että onko meillä samalla tutkimusmenetelmät kaikille Suomen lapsille ja mitä tietoista tulee, että paljon löytyy niitä poikkeavia ja kuinka paljon tulee lähetteitä mihinkin suuntaan sen poikkeavuudeksi sen lisäksi, että me pystytään kytkemään näistä muista tiedosta se tieto sitten tänne näin. Ja no, tässäkin, että näitä kerätään tätä tietoja, jos ne on käynnillä merkittyjä tietoja automaattisesti, että ne tulisi vain sitä yhden kirjauksen periaatteella. Meillä olisi niin toivomus siitä, että ei minkään tilastointialustalla tarvitsisi erikseen mennä merkkaamaan näitä tietoja. Ja sitten me postettiin tuo raskausviikkotieto, kun me saadaan kyllä se laskemallakin niistä lasketusta ajoista ja päivämääristä aina, että mikä se tämä hetkinen raskausviikkotieto on. Mutta onko näistä kysyttävää? Kaikki on tyytyväisiä. Jälkeenpäin voi lähettää meiltä kysymyksiä kyllä sitten. No, kotihoidon palvelusuunnitelma meillä oli tämmöinen, joka tuli avohilmon tiedonkeruuseen, tuliko se 2017. Ja tähän ei tule mitään muutoksia. Edelleen tämä pidetään samanlaisena ja varmaan sitten tulee heti kysymyksiä, että milloin kotihoidon laskenta lopetetaan, kun meillä on se sosiaalipuolella ollut se kotihoidon laskenta, että kerätään nämä kotihoidon tiedot, kerätään kerran vuodessa marraskuussa kaikista. Ja sitten nyt me ollaan tehty niin kuin rintarinnan sekä otettu avohilmosta että kotihoidon laskennasta tietoja. Että meillä on tällä hetkellä tämmöinen arviointiraportti menossa tuonne ministeriöön, että jos ministeriö päättää, että lopetetaan se kotihoidon laskenta ja otetaan käyttöön tämä avohilmon tämä
kotihoidon tiedot, mihin kuuluu tosiaan ne kaikki ne käyntitiedot ja diagnoosit ja toimenpiteet ja sitten tämä vielä tämä palvelusuunnitelma, että mitä palvelut on saatu. Ja nämä ovat tosi hyviä nämä tiedot, vaikka tämä vasta alkoi tämä tiedonkeruu näin, niin nämä on tosi tosi hyvin tullut näitä tietoja tänne meille, että meillä puuttuu vain se yksityinen, joka antaa se tukipalveluita. Mutta niitä on kuitenkin huomattavasti pienempi, yli 13% vaan koko käyttäjistä. Että kaikki muut tiedot ollaan saatu tänne. Mutta se ei ole meidän päätös, se on sitten tuo ministeriön päätös. Et siinä menetetään vähän aikasarjatietoa, niin siinä on se ongelma ollut. No jatkohoito. Että meillä on tämä SPAT-luokitus, joka on, tässä kun se SPAT edelleen on olemassa, tämä, että jatkohoidon tiedot, tämä yksi ryhmä, tämä 1333, joka on se suurin piirtein alle 20 koodia olemassa tässä jatkohoidosta. Ja tähän tullaan vielä lisäämään työterveyshuollon käyttöön muutama koodi lisää, että heillä on niin kuin tärkeä tieto siihen oman kustannusseurantaan ja muuhun seurantaan, että mikä jatkohoitosuunnitelma niillä työterveyshuollon asiakkailla on tehty. Onko tästä mitään kysyttävää? Sitten että meillä on tämä lähete erikoissairaanhoitoon. Tämä tuli vuonna 2017. Tähän ei tehdä mitään muutoksia. Ja tästä tuli muuten viimeksi kysymys sitten semmoinen, että tarvitseeko ne kaikki toimintapaikkatiedot tähän laittaa, niin kyllä riittää tämä yksikin tieto, että mikä on, mihin se lähetetty se lähete. Lähetteen vastaanottajan toimintayksikkö ja erikoisala, kunhan me esimerkiksi HUSista saadaan se yksi isompi tieto, että se menee HUSiin, että se lähetetään. On ilmeisesti aika vaikea erottaa ihan sillä sote-oiritasolla, että se on niin kuin saada sitä tietoa, että se TOPI-tietokin riittäisi siitä. Ilmeisesti se, että ainakin aika paljon se TOPI, vaikka meillä on se TOPI-ongelmainen olemassa toimipaikkarekisteri tällä hetkellä tuo sote-oiritoimipaikkarekisterin kanssa, niin on lähetteen perusterveydestä se läheteliikenne erikoissairaanhoitoon, niin siinä ilmeisesti käytetään sitä TOPI-koodia jonkun verran eri paikoissa. Että se tuli, mä en tiedä, onko merikonsultilla käytössä se TOPI-koodi siinä läheteliikenteessä. On käytössä. Joo, ja kun me ollaan miettinyt, että milloin me se TOPI-koodi voidaan lopettaa, mutta se on vähän kytketty vähän muuhunkin tietoihin. No peruuntumisesta, niin tuo meidän hoitoonpääsyyn liittyy, että meillä on se peruuntumisen liittyvät tiedot, ja tästähän kysyttiin viimeksi sitä Y18, että jos palveluseteli annetaan, niin meillähän käytetään Y18, että on annettu ajanvaraus, annettu seuraavaa käyntiä varten. Ja Y19 on tarkoittaa, että ohjataan se potilas muihin palveluun, vaikka päivystykseen. Että se ketju loppuu siihen, että meistä hoitoon pääsyä seurataan enää niiltä asiakkailta. Ei löydy tällä hetkellä mitään. Joo. No mitä mieltä te olette? Onko tämä teidän mielestä laaja tämä perusterveydenhuoltoon tuleva muutos? Satulla on jotain kysyttävää. Vielä noihin jatkohoitospatteihin, että luuletko sä, että niissä olisi vielä mahdollisuus antaa niin kuin palautetta? Lähinnä ollaan juteltu ennaltaehkäisevän terveydenhuollon osalta koulu- ja opiskeluterveydenhuolto ja lastenneuvola, äitiysneuvola, että varsinkin kouluterveydenhuollon osalta, että kun siellä oli yhdistetty lähete, koulukuraattori, koulupsykologi, että voisiko niitä erottaa ja muutamia muita asioita vielä olisi semmoisia. Mä olen itse asiassa kokoamassa meidän työryhmältä ehdotuksia siihen, että jos se voisi palvella vähän paremmin, niin onko siihen vielä mahdollista laittaa ajatuksia? Voi laittaa ajatuksia, ja me ollaan vielä viety sitä jatkohoito-SPAT-luokitusta tuon koodistopalveluun. Viedään sen huhtikuun lopulla sinne. Okei, eli me ollaan parhaillaan tekemässä sitä muutosta siihen, että ehdotuksia voi antaa. Katsotaan sitten, miten ne hyväksytään. Okei, mutta kiva. Joo. Lynkin kautta oli tullut tällainen kysymys, että säilyvätkö erikoissairaanhoidon jatkohoitokoodit? Joo, kiitos. Joo. Tämä on ollut semmoinen kinkkinen kohta kyllä tässä kaiken kaikkiaan. Me poistetaan nyt nämä Hilmon vanhat, mistä tuli, ja jatkohoitoluokitukset. Eli kun siellä on ollut nämä ihan tämmöiset erilliset luokitukset, että tuliko kotoa, menikö kotiin, tuliko laitoksesta, menikö laitokseen, niin ne poistetaan nyt. Sen sijaan sinne jää kuitenkin nämä se lähtöpaikan koodi,
ja jatkohoitopaikan koodi ilmoitettuna joko TOPI-rekisterin koodilla tai sitten SOTE-OID-koodilla. Ja tähän kohtaan me itse asiassa saatiinkin sen viimeisimmän työpajan silloin, joka oli silloin helmikuussa, sen jälkeen useita kommentteja, joissa todettiin esimerkiksi sellaista, että kaikilla tuottajilla ei ole joko TOPI-koodia tai sitä ei syystä tai toisesta pystytä liittämään näihin ilmoitietoihin. Tai sitten kommentoitiin tätä SOTE-OIDia, että sitä ei pystytä mitenkään liittämään näihin, että ei tiedetä mikä on se lähtöpaikan SOTE-OID tai ei tiedetä mikä on jatkohoitopaikan SOTE-OID. Ja nythän tämä on ollut silleenkin hankala osuus miettiä, kun tämä koko sote-järjestelmä ei ole vielä hahmottunut. On hyvin vaikea miettiä, että minkälainen tämä koko tuotantojärjestelmä tulee meillä jatkossa olemaan ja miten tällaiset tiedot kannattaisi jatkossa kerätä. Ja sen takia ainakin niin kuin tällaisten luokitusten käyttö on nyt niin kuin hankalaa, että siis tämmöisten niin kuin nämä on ollut nämä ilmon mistä tuli ja minne meni tai mikä se jatkohoito oli. Eli sen takia nyt ne ainakin poistetaan, mutta nyt jätettiin sitten nämä TOPI-koodit, koska niitä nyt kuitenkin jollain tavalla käytetään, että jos pystyy sen lähtöpaikan ja jatkohoitopaikan ilmoittamaan jommalla kummalla koodilla, niin hyvä, eli otetaan edelleen vastaan näitä tietoja. Et jos ei nyt pysty sitten esimerkiksi sitä lähtöhoitopaikkaa ilmaisemaan SOTE-OID-koodilla, niin sille ei sitten voi mitään ja jätetään se kenttä tyhjäksi, mutta jos pystyy ilmoittamaan TOPI-koodin, niin hyvä on. Eli kyllähän nämä hoitoketjutarkastelut on jatkossakin tärkeitä, ehkä jopa vielä tärkeämpiä kuin tähän asti. Mutta tähän on kyllä sitten sellainen ratkaisu jatkossa olemassa, että näitä yksittäisiä hoitojaksoja ja käyntitietoja yhdistellään eri rekistereistä ja muodostetaan sitä kautta näitä tällaisia hoitoketjuja ja palveluketjutarkasteluja. Ja se luultavasti on luotettavampikin sitten kuin tällainen rekisteritiedonkeruu näiden niin kuin eri luokitusten kautta, mutta nyt tämä on tämmöinen kompromissi nyt tässä vaiheessa, kun tämä koko sote-järjestelmä ei ole vielä oikein hahmottunut. Ihan tyytyväisiä me ei tähän tilanteeseen olla, että me ei pystytä tätä nyt ihan selkeästi niin kuin määrittelemään ja ohjeistamaan, mutta että tämmöiseen ratkaisuun on nyt sitten päädytty. Eli me voitais jatkaa sitten erikoissairaanhoidon kokonaisuudella. Joo, kiitos. Ja kiitos vielä omasta puolestanikin niistä monista arvokkaista kommenteista, joita me saatiin. Kiitos vielä omasta puolestanikin niistä monista arvokkaista kommenteista, joita me saatiin sen helmikuisen työpajan jälkeen. Monia niistä on otettu huomioon tässä tietosisällössä, niin kuin Kaisa äsken totesi. Me vietetään vielä sitä tehokkainta tapaa vastata niihin. Ainakin yksi hyvä keino on se, että me voidaan kirjoittaa vastauksia meidän oppaaseen, eli tavallaan niin kuin, sillä tavoin niin kuin vastata sitten näihin esiin nousseisiin kysymyksiin ja kommentteihin. Eli miksi jotain sitten on tehty tai ei olla tehty sitten tässä tietosisällössä, niin pyritään se sitten jotenkin avaamaan oppaassa. No, äsken näytettiin siis tätä perusterveydenhuollon lähetettä erikoissairaanhoitoon, niin voidaankin tässä sopivasti jatkaa sitten siitä saapuneen lähetteen tiedoista. Tähän on tärkeä tieto, tätä käytetään muun muassa hoitoon pääsyn seurannassa. Tähän tulee joitakin pikkumuutoksia. Näissä lähetteen tiedoissa on käytetty termiä lähettäjäyhteisö. Tämä yhteisötermi on ehkä vähän epämääräinen ja muutetaan se nyt jatkossa lähettäjäorganisaatioksi. Ja näitä lähettäjäorganisaatioita koskevia tietoja on kerätty nyt itse asiassa kolmella tavalla oikeastaan tähän asti. Ja syynä on tämä meidän hankala toimipaikka
koodien tilanne, kun tavallaan tällä hetkellä kulkee nämä kaksi toimipaikka luokitusjärjestelmää rinnakkain. Kummassakin on omat hyvät ja huonot puolensa. TOPI-rekisterin koodit on ollut käytössä hyvin pitkään ja ne ovat käytännöllisiä tilastoinnissa, sieltä saadaan hierarkiaa, mutta sitten toisaalta ne ei kaikilta osin sitten ole ehkä päivittyneet niin kuin olisi pitänyt. Mutta niitä joudutaan käyttää edelleen. No sitten on rinnalla tämä SoteOid-koodisto, joka on uudempi, mutta se on haasteellinen tilastoinnin kannalta, koska siinä mennään hyvin matalalle organisaatiotasolle. Jopa esimerkiksi yksittäisen laboratorion sisällä on annettu erillisiä SoteOid-koodeja. Ja sitten se seuraava taso siellä SoteOid-organisaatiorekisterissä saattaa olla se ihan korkein taso, esimerkiksi sairaanhoitopiirin taso, eikä siinä välissä ole mitään. Ja tällaista luokitusta on hyvin hankala käyttää näiden tietojen tilastojen luomisessa ja muussa raportoinnissa. TOPI-rekisterissähän on vielä tällainen TOPI-rekisterin tarkennin. Sitä käytetään jossain määrin, mutta sitten kaikki eivät käytä sitä ja se on osoittautunut haasteelliseksi. Eli tämä TOPI-rekisterin se ylin se varsinainen koodi on kyllä melko käyttökelpoinen, mutta sitten tämä tarkin on hankala. Eli nyt tästä terveysilmosta jätetään tämä tarkemmin jatkossa pois, koska ei sillä oikeastaan ole ollut mitään käyttöä. Voitte toki edelleen sen ilmoittaa, eli tieto otetaan kyllä jatkossa edelleen vastaan. Mutta jatkossa nyt käytetään näitä kahta, eli se TOPI-rekisterin varsinainen koodi ja sitten tämä OID. No tähän me saatiin useita kommentteja, että lähetteissä ei ole mahdollista ilmoittaa esimerkiksi tuota OID-tunnusta, että se ei kerta kaikkiaan vaan ole erikoissairaanhoidon tuottajien tiedossa. Jos näin on, niin sitten pyydetään kuitenkin ilmoittaa edelleen tämä TOPI-koodi, jos suinkin vaan mahdollista. Me pidetään tämä lähetteen antaja, lähettäjän luokitus edelleen. Tätä on pähkälty paljon. Tämä on vähän joiltakin osin vanhentunut, mutta kun tästä on eri alojen asiantuntijoiden kanssa keskusteltu, myös meidän talon niiden asiantuntijoiden kanssa, jotka paljon ovat olleet tavalla tai toisella sote-uudistuksessa tai näissä hoitoon pääsyä koskevissa työryhmissä mukana, niin olemme heidänkin kanssa keskusteluissa tulleet siihen tulokseen, että tätä luokitusta on ihan mahdotonta tällä hetkellä uudistaa, koska me ei oikein näistä sote-asioista vieläkään tiedetä, miten ne muotoutuvat. Tämä luokitus on kuitenkin ollut siitä hyvä, että tämän kautta se saatu aineisto on näyttänyt siinä mielessä aika luotettavalta, että me pystytään erittelemään yksityiseltä ja julkiselta sektorilta tulleet lähetteet. Että ainakin se aineisto näyttäisi varsin uskottavalta, mutta tietysti sitä ei ole mitenkään validoitu, että ihan varmoja me ei kyllä tietysti tästä aineistosta olla. Mutta edelleen erittäin tärkeitä on nämä lähetteen saapumispäivä ja käsittelypäivä. Että jos näissä lähettäjäorganisaation tiedoissa on joitakin puutteita, niin tästä huolimatta pitää edelleen kiinnittää siihen huomiota, että nämä lähetteen ajankohdat saadaan oikein. Että niitä käytetään tosiaan hoitoonpääsyn seurannassa edelleen. Olisiko tästä lähetekohdasta joitakin kysymyksiä? Sen verran kerron ehkä vielä, että meillä on käynnistymässä pilotti, jota vetää Pirjo Häkkinen ja siinä kokeillaan näiden hoitoa odottavien tiedonkeruuta vähän uudella tavalla. Ja siinä on tarkoitus liittää myös lähetteen tällainen tunnistetieto, jota pyritään hyödyntämään siinä, että se lähete aina kytkeytyisi oikeaan hoitotapahtumaan, siis tällaisen joko hoitojaksoon tai käyntiin. Ja katsotaan, mitä tästä pilotista sitten jatkossa tulee. Jos tästä lähetteistä ei muuta, mennään näihin avohoidon
tietoihin erikoissairaanhoidossa. Nythän tämä filosofia ilmoissa on sellainen, että vuodeosastohoitoa tarkastellaan ikään kuin tällaisena pakettina, eli se on niin kuin sellainen kokonaisuus, josta raportoidaan tietyt yhteenvetotiedot, eli sen hoitojakson aikaiset diagnoosit, toimenpiteet ja sitten tietyissä erityistilanteissa muita tietoja, esimerkiksi psykiatrisesta potilaasta tietyt lisätiedot, sydänpotilaasta, euroskorepisteet ja niin edelleen. Ja sitten taas tämä avopuoli on siinä mielessä vähän erilainen, että siinä näitä hoitoon osallistuvia ja sen käynnin luonnetta eritellään tarkemmin. Ja yksi syy on tietysti se, että tämä on helpompaa. Hoitojakson puolella tämä erittely on vähän haasteellisempaa ja tietysti siellä on vähän nämä historiallinen kehityskin taustalla, että koska aikanaan tämä hoitoilmoitusrekisteri käynnistyi nimenomaan tällaisena hoitojaksorekisterinä, niin se muotoutui tiettyjen periaatteiden perusteella. Ja sitten kun vuosien kuluessa tuli tämä avohoito, niin silloin tätä ideologiaa rakennettiin vähän eri pohjalta. No nyt periaatteessa erikoissairaanhoidosta kerätään ihan lähtökohtaisesti nämä samat tiedot kuin perusterveydenhuollosta, joita Kaisa äsken esitteli. Siellä on kyllä useita poikkeuksia ja menen niihin kohta tarkemmin. Mutta tässä avohoidon kohdalla on hyvä miettiä, että kun näitä tietoja kirjataan ja kerätään hilmoihin, liikutaan ikään kuin useissa ulottuvuuksista, tai siis tälle käynnille täytyy liittää tiettyjä attribuutteja tai ominaisuuksia. Ja yksi niistä on tämä käynnin ammattilainen, kuka hoiti potilasta tai asiakasta. Millä tavoin ammattilainen ja potilas kohtasivat? Oliko käynti vastaanotolla? Oliko etäasioinnista kyse? Vai kävikö se ammattilainen jossain? Jalkautuko hän jonnekin tapaamaan potilasta? Ja oliko kyse yksilökäynnistä vai jonkinlaisesta ryhmävastaanotosta? Erikoissairaanhoidossa ei kuitenkaan voi käyttää tätä palvelumuotoa, joka on perusterveydenhuollossa. Se on suunniteltu siihen perusterveydenhuollon maailmaan. Ja jatkossa täytyisikin miettiä, että miten tätä palvelumuotoluokitusta voitaisiin laajentaa ja kehittää siten, että se sopisi myös erikoissairaanhoitoon. Sitä palvelumuotohan kertoo sen, että oliko kyseessä avosairaanhoitoa, neuvola, vastaanottoa, mielenterveystyötä, työterveyshuoltoa ja niin edelleen. Ja tälle varmasti olisi tarvetta myös erikoissairaanhoidossa ja tätä kyllä meille kommentoitiinkin niissä helmikuun työpajan jälkeisissä kommenteissa, että eikö tätä voisi ottaa käyttöön myös erikoissairaanhoidossa. Nyt tällä hetkellä se ei onnistu, eli tähänkin saimme vastauksia, että nämä erikoissairaanhoidon tietojärjestelmät eivät ainakaan tällä hetkellä kaikkialla taivu tämän palvelumuotoluokituksen käyttöön. Ja toisaalta siitä puuttuu sellaisia palvelumuotoja, joita täytyisi ottaa erikoissairaanhoidossa huomioon. Eli tämä olisi sellainen yksi kehittämisen kohde jatkossa, jossa mielellään tehdään teidän kanssa yhteistyötä. Sitten tietysti, kun nämä avohoitokäynnille ilmoitetaan näitä ammattiluokka, yhteystapa ja muita tietoja, sinne tulee esimerkiksi kiireellisyyttä ja erikoisalaa koskevia tietoja. Ne on ollut tässä tiedonkeruussa jo aikaisemmin. Ja nyt siis tämä yhteystapa on merkittävä uudistus erikoissairaanhoidossa. Tätä ei ollut aikaisemmin käytössä. Ja tämä nyt, kuten äsken sanoin, ilmaisee siis sen, että miten ammattilainen ja potilas kohtaavat. Erikoissairaanhoidon osalta siihen tulee
pieniä tarkennuksia siten, että kun siellä on näitä neuvotteluja, konsultaatio, yhteystapaluokkia, niin niitä ei esimerkiksi erikoissairaanhoidossa tarvitse ilmoittaa, jos ne on erikoissairaanhoidon sisäisiä neuvotteluja ja konsultaatioita. Me kirjoitetaan nämä tietyt täsmennykset auki siihen itse luokitukseen ja oppaaseen. Olisiko tässä vaiheessa jotain kysyttävää? Joo. Palataan vähän takaisin siihen läheteasiaan. Eli täällä oli tullut kysymys, että voiko se lähete olla erikoissairaanhoidosta työterveyshuoltoon päin? Kyllä voi olla. Joo. Hyvä. Joo. No sitten tässä on tämä ajanvaraus ja hoitojonojen asettaminen. Hoitojonon asettamista koskeva tietohan on ollut aiemmin jo näissä erikoissairaanhoidon tiedoissa, mutta nyt on tarkoitus kerätä näitä ajanvarausta koskevia tietoja, jotta voitaisiin paremmin tämän Hilmojen yksilötason aineiston pohjalta seurata hoitoa odottavia. Eli sinne tulisi myös näitä ajanvarauksen aikaleimoja, ammattia ja yhteystapaa koskevia tietoja. Sen sijaan nyt täytyy vielä arvioida, otetaanko tämä tulodiagnoosi, itse asiassa sen nimi voisi paremmin olla alustava diagnoosi ja sitten suunniteltu toimenpide tähän. Tähän meillä on tullut kommentteja, että näitä kuulemma kerätään erikoissairaanhoidon vuodeosastosta ja periaatteessa myös erikoissairaanhoidon avohoidosta ainakin joissakin paikoissa, mutta avohoidossa nämä tiedot on vapaaehtoisia. Ja tällöin täytyy tietysti miettiä, että onko tämä sitten mielekästä, jos nämä tiedot on lähinnä saatavilla vuodeosastohoidosta. Eli tässä vielä täytyy nämä kaksi viimeisintä tässä diassa vielä miettiä tarkalleen, että onko niiden kerääminen mielekästä. Tätä ammattia koskevaa tietoa me sivuttiinkin jo, ja kuten äsken päätettiin, niin me selvitetään tätä asiaa lisää, olisiko tähän mahdollista saada jokin muu ratkaisu. Yllättävän paljon meille tuli kommentteja siitä, että tämä Valviran ammattioikeudet 2008 luokitus ei olisi käytössä useissa erikoissairaanhoidon organisaatioissa. Ainakaan vielä, että ainakaan ihan lähiaikoina tätä ei olisi saatavilla. Eli siinä mielessä tietysti vähän hankalaa, ja tuossa taas sitten, niin kuin täällä aiemmin mainittiin, tämä Tilastokeskuksen luokitus on tietyllä osin haasteellinen. Mutta me siis selvitämme tämän Valviran rekisteröintitunnuksen käyttöä, ja se olisi varmasti kaikkien osapuolten kannalta kyllä hyvä, jos sitä kautta voitaisiin jotenkin edetä tässä. Onko tähän kommentti? Lynkissä on tullut kysymys siitä, että onko ajanvaraustiedoilla merkitystä, kun erikoissairaanhoidon tiedonkeräys kuitenkin perustuu toteutuneeseen hoitoon. Joo, se missä tästä lähinnä olisi merkitystä on nämä hoitoa odottavat. Eli nythän tämä hoitoonpääsyn seuranta erikoissairaanhoidon osalta perustuu tällaiseen aggregaattitason tiedonkeruuseen, ja se tehdään 3 kertaa vuodessa. Ja tiedot raportoidaan Valviralle, eli Valvira on tässä keskeinen toimija ja käyttää niitä tietoja. Tätä tiedonkeruutahan vetää Pirjo Häkkinen, hän ei nyt valitettavasti ole paikalla vastaamaan tähän asiaan, mutta tässä ajatuksena oli se, että nämä ajanvaraustiedot voisivat olla jotenkin osana tätä hoitoonpääsyn seurantaa, että ne voisivat toimia tässä myös näinä mittauspisteinä.
Mutta tämä varmaan nyt riippuu siitä, että miten tämä pilottikin saadaan toteutettua. Ja varmasti tämä osuus nyt käydään vielä sitten Pirjo Häkkisen kanssa läpi ihan siitä näkökulmasta, että miten tämä toimii tämän hoidon pääsyn seurannan näkökulmasta. Sitten tämä hoidon kiireellisyys. Tämä on osittain nyt myös suuri muutos erikoissairaanhoidon näkökulmasta. Tähän luokitukseen yhdistyy nyt Hilmon aiemmin käytössä ollut saapumistapa, luokitus sekä terveydenhuollon Hilmon puolella käytössä ollut palvelualat luokitus. Ja tämä on periaatteessa ihan yksinkertainen, eli tässä eritellään kiireellinen ja kiireetön hoito. Ja sitten tässä on vielä eritelty se, että oliko kyse käynnistä vai vuodeosastohoidosta. Ja kiireellinen hoito määritellään ihan meidän terveydenhuoltolain perusteella, eli kiireellinen hoito on sellaista, jossa äkillisen sairastumisen, vamman, pitkäaikaissairauden, vaikeutumisen tai toimintakyvyn alenemisen vuoksi ei voida siirtää hoitoa. Eli periaatteessa tässä noudatellaan sitä meidän lainsäädännön määritelmää. Ja vastaavasti kiireetön hoito on silloin suunniteltua hoitoa ja potilasasiakas tulee ennalta sovittuna aikana hoitoon. Ja nyt siis tässä eritellään päivystyskäynti ja kiireetön käynti. Kiireetöntä käyntiä voisi myös nimittää ajanvarauskäynniksi, ainakin erikoissairaanhoidon puolella. Ja sitten on myös päivystyksenä alkanut vuodeosastohoito ja kiireettömänä alkanut vuodeosastohoito. Ja nämä kaksi viimeistä luokkaa tässä on niitä Hilmon vanhoja saapumistapaluokituksia, joissa oli siis potilas saapui vuodeosastohoitoon ajanvarauksella ja sitten päivystyksenä. Eli ne on nyt liitetty tähän luokitukseen. Ja nyt jos on kyse erikoisalasiirrosta, sairaalasiirrosta tai potilas siirtyy poliklinikalta osastohoitoon, tällöin näissä tilanteissa pitää tehdä se arvio, onko kyse päivystyksenä vai kiireellisenä alkaneesta vuodeosastohoidosta. Eli tällaiset tapaukset, joissa on aiemmin ilmoitettu tämä tieto, että potilas siirtyy esimerkiksi erikoisalalta toiselle, niin näissä tilanteissa täytyy sitten se tehdä se arvio, että oliko tilanne tällainen päivystyksellinen vai kiireetön siirtyminen. Jos potilas siirtyy vuodeosastohoidosta esimerkiksi terveyskeskuksen jatkohoitoon, niin tällöin todennäköisesti yleensä on kyse tämmöisestä kiireettömänä vuodeosastoon saapumisesta. Eli näissäkin tilanteissa tehdään se arvio, oliko päivystyksenä alkanut vuodeosastohoito vai kiireetön. Tai esimerkiksi jonkin leikkauksen jälkeen, kun jatkohoito tapahtuu terveyskeskuksen vuodeosastohoidossa, niin lähtökohtaisesti kyse on kiireettömästi alkaneesta vuodeosastohoidosta. Lynkissä kysytään, että onko järjestelmissä paikkaa siirron kiireellisyydelle? Varmaan tässä täytyy nyt sitten jatkossa muuttaa näitä saapumistapa luokituksia siten, että olisi jatkossa mahdollisuus tehdä tämä valinta. Tavallaan niin kuin nyt joudutaan nämä Hilmon saapumistapaluokituksen erikoisalasiirto, osastosiirto, sairaalasiirto, siirto poliklinikalta osastohoitoon, tavallaan niin kuin niille jatkossa niin kuin niiden osalta miettimään se tilanne, että kumpaan nämä luokat menee. Et tietysti kuullaan mielellään, että onko tässä jotain ongelmia niin kuin tämän tiedon muodostamisessa.
periaatteessahan nämä on ollut aikaisemmin niin kuin niissä järjestelmissä, että sinänsä nämä ei niin kuin ole uusia luokkia. Joo. No tässä näkyy tämä vielä, että miten nämä saapumistapaluokat menisivät jatkossa. Eli kun siellä on ollut tähän asti tämä saapumistapaluokituksen päivystys, se on siis jatkossa päivystyksenä alkanut vuodeosastohoito, sitten on hoidon varaus, jatkossa kiireettömänä alkanut vuodeosastohoito ja sitten nämä siirto esimerkiksi poliklinikalta osastohoitoon, erikoisalasiirto, sairaalasiirto, niin tulee nämä eri vaihtoehdot siis kyseeseen. Hilmassa on ollut siis tämä palvelualat-luokitus pitkään käytössä. Se on ollut sekä terveydenhuollon puolella että sosiaalihuollon puolella. Ja, jos en väärin muista, niin myös kotihoidon laskennassa. Se on ensisijaisesti eritellyt terveydenhuollon puolella sen, onko kyse vuodeosastohoidosta ja avohoidosta. Ja jos on kyse avohoidosta, onko kyseessä päivystyskäynti vai ajanvarauskäynti. Ja lisäksi siellä on ollut nämä erittelyt ensikäyntiin ja uusintakäyntiin. No, tämä ensikäynti ja uusintakäynti on ollut jossain määrin keinotekoinen ja tähän on hankala asia määritellä, että milloin on ensikäynnistä ja uusintakäynnistä kyse. Eli nämä halutaan jo nyt yhdistää. Samoin tämä konsultaatiokäynti on jossain määrin tarpeeton. Varsinkin kun sinne yhteystapaluokitukseen nyt sitten sallitaan nämä neuvottelu- ja konsultaatiotilanteet. Ja nyt sitten jatkossa tämä vuodeosastohoito ilmaistaan tämän yhteystapaluokituksen vuodeosastohoidon luokan kautta. Ja sitten tästä kiireellisyysluokituksesta täytyy valita se, että saapuiko vuodeosastohoitoon päivystyksenä vai kiireettömänä. Palan päiväkirurgia vähän myöhemmin. Se on ollut tässä luokituksessa ehkä vähän hassua, koska se on hoitomuoto ja vähän erilainen tilanne kuin tämä vuodeosastohoito ja ajanvarauskäynti. Mutta käsitellään se kohta tarkemmin. No sitten on tämä päivystyskäynti, eli jatkossa ilmaistaan niin, että kyse on käynti vastaanotolla ja kiireellisyysluokituksesta valitaan päivystyskäynti. Ja sitten on ajanvarauskäynti, joka ilmaistaan siis vastaavasti yhteystapaluokituksen ja kiireellisyysluokituksen avulla ja valitaan. Tässä on pieni virhe, eli tuossa pitäisi yhteystapaluokituksesta valitaan siis käynti vastaanotolla. Siihen on tullut väärä, toi täytyy korjata. Eli toi, missä lukee toisiksalinen rivi, hilmoyhteystapa, vuodeosastohoito, niin tämä vuodeosastohoidon pitää olla siis käynti vastaanotolla. Ja sitten kiireellisyysluokituksesta valitaan kiireetön käynti. Sun tekstiä ilmeisesti kopioitunut väärin. Joo, korjataan sen. Ja tällä tavoin siis terveydenhuollon hilmosta poistuu tämä palvelualat-luokitus kokonaan käytöstä. Se on kuitenkin edelleen käytössä sosiaalihilmossa ja siellähän on ihan sitten erilaiset luokat ja niiden käyttöä sitten pohditaan jatkossa siinä työssä, jota tehdään sosiaalihuollossa sitten yhdessä kannan määrittelyjen kanssa. Onko tähän kommentteja? Siellä on ollut vielä tämä psykiatrian päiväsairaala. Ja se päiväsairaalatieto on varmasti psykiatriassa edelleen tarpeellinen. Mutta meillä on ylipäätään siitä päiväsairaalatiedosta tullut sellainen käsitys, että jotkut toimittaa sitä koskevat tiedot ihan tämän palvelualat päiväsairaalaluokituksessa, mutta osat sitten ihan vain avokäyntinä. Eli se ei ihan ole toiminut sellaisenaan, eli sitä on vähän käytetty vaihtelevasti ja tieto ei ole
ollut kovin luotettava ainakaan sillä tavoin kerättynä. Ja nyt jatkossa se psykiatrian päiväsairaalahoito voidaan kerätä toimenpideluokituksen kautta, eli siellä on ihan oma koodinsa. Sille alkaa Z:llä ja sen, siinä nimessä käytetään intensiiviavohoitoa. Voidaan se lisätä myös tähän diaesitykseen. Olisiko tästä kysyttävää? No sitten nämä aikaleimat, Kaisa niistä jo mainitsikin. Eli nyt kerätään siis jatkossa nämä aikaleimat tällä tavoin, että se aikaleima ilmoitetaan joko käynnin tai hoitojakson alkamiselle ja sitten käynnin tai hoitojakson lopettamiselle. Eli näille on niin kuin tavallaan yhteinen kenttä, oli sitten kyse avokäynnistä tai vuodeosastohoidosta. Ja meille tuli yksi kysymys siitä, että onko näissä aikaleimoissa kyse käynnin ilmoittautumisajan kohdasta vai siitä varsinaisesta vastaanottoajasta. Ja kyse on siis varsinaisesta vastaanottoajasta, eli kyse on siitä ajasta, jota potilasta hoidetaan. Käytännössähän se ei ehkä ihan sillä tavoin reaaliaikaisesti toteudu, että yleensä se ilmoittautumisaika merkitään sinne, kun sehän ei ole tavallaan ainakaan nyt oman kokemukseni mukaan erikoissairaanhoidosta, niin se ei ole se ei ole niin kuin esimerkiksi lääkärillä, niin se ei ole osa sitä potilaskertomusjärjestelmää, vaan se on niin kuin ihan vähän niin kuin toisessa osiossa, että yleensä se ilmoittautuessa sihteeri merkitsee, että potilas on tullut ja sitten merkitsee, kun potilas on lähtenyt, että tässä varmaan on aika monessa paikassa aika paljon haasteita, että mites ihan tässä nyt sitten näistä aikaleimoista, että kun jos potilas niin kuin tulee poliklinikalle ja sitten menee niin kuin vuodeosastolle, niin käsitelläänkö sitäkin niin kuin yhtenä jaksona vai siinähän tulee niin kuin katkos, kun siirtyy niin kuin tavallaan sieltä yksiköstä toiseen, niin miten siinä tilanteessa oli ajateltu? Joo, kyllä me toivottaisiin, että nämä olisi ihan erillisiä tapahtumia, eli että se käynti kirjautuisi ihan omaksi erilliseksi tapahtumakseen ja sitten se vuodeosastohoito, joka alkaa, on sitten ihan oma tapahtumansa ja että näille tulisi myös ne omat aikaleimat. Ei tule meille yllätyksenä, että näissä on haasteita ja tämä nähdään myös sieltä aineistoista, että varsinkin näissä lopetusajankohdissa on tosiaan ongelmia, niin kuin Kaisakin aiemmin mainitsi, että käyneille esimerkiksi saatetaan laittaa sitten vaikka se vuorokauden viimeinen aikaleima, jos ei sitä ole syystä tai toisesta muuten siellä, ja se ei luultavasti ole todellista, tai sitten se on se lopetusajankohtaan sama kuin aloitusajankohta. Ja tiedetään, että tässä on varmasti monenlaisia haasteita, tähän ei ehkä ole yhtä yksittäistä ratkaisuakaan, että miten tässä tehdään, mutta joka tapauksessa me pyritään nämä kerää ja tähän on nyt kuitenkin sellainen keino jotenkin kehittää tätä asiaa ja ehkä tämä voisi olla semmoinen, että tämä voitaisiin jotenkin ottaa semmoiseksi omaksi kehittämiskohteekseenkin jatkossa ja katsoa, että mitä on tehtävissä. Täällähän se, että nämä tiedot olisi oikein, niin näillä olisi monta käyttötarkoitusta, että nyt lähinnähän sitten näitä käytetään sen päivämäärän mukaan. Toki joissakin tilanteissa sitten voidaan ehkä käyttääkin näitä aikaleimoja. Että esimerkiksi erittäin toivottavaa on, että esimerkiksi leikkausten aikaleimat olisi oikein. Mutta ymmärretään kyllä, että tässä on tietyt realiteetit ja että näitä ei ihan saada oikein, mutta että
toivottavasti tässä asiassa voitaisiin tehdä jonkinlaista kehittämistyötä. Lynkin kautta on kysytty, että kuinka kirjataan erikoissairaanhoidon ensitietopäivät. Esimerkiksi syöpään sairastuneiden ensitietopäivä. Suluissa lukee, että esimerkiksi 15 ihmisen ryhmä. Eli onko siis kyse siitä, että tämä on tällainen ryhmätapaaminen? Joo, siis nythän siellä on tämä kävijäryhmäluokitus, jonka kautta ilmoitetaan se, että onko kyse ryhmäkäynnistä, ryhmävastaanotosta tai yleisötilaisuudesta. Eli se on se tapa, jos on tällainen ryhmätilaisuus. No sitten näistä diagnooseista ja käyntisyistä, eli tämä nousi tuossa aiemmin esille. Diagnooseissahan on tärkeää eritellä tämä pää- ja sivudiagnoosi. Päädiagnooseja voi olla vain yksi, mutta sivudiagnooseja voi olla useita. Ja lääkärit kirjaavat siis diagnoosit ICD-10-koodein. Ja muut ammattilaiset voivat käyttää joko ICD-10-luokitusta tai sitten ICPC-2-koodeja. Tämä käytäntöhän on ollut jo avohimossa ainakin periaatteena ihan alusta alkaen, mutta nyt jatkossa myös Hilmoon voidaan ottaa näitä muiden ammattilaisten käyntikirjauksia ICPC-2-koodein. Tämä tarve on noussut muun muassa sellaisissa tilanteissa, joissa potilas käy päivystyksessä ja vain hoitaja katsoo potilaan. Ja tällöin ei välttämättä ole käytettävissä lääkärin aiempaa ICD-10-diagnoosia, joten silloin on luontevaa hoitajan käyttää tätä ICPC-2-luokitusta ja tätä ilmeisesti käytetäänkin eri puolilla maata. Eli tämä on niin kuin yksi tämmöinen esimerkki. Muitakin on. Esimerkiksi jossakin muissa tilanteissa on koettu tämä muiden ammattilaisten käyntisyyden kirjaaminen paremmaksi silloin, kun voi käyttää tätä ICPC-2-koodeja. Mutta toisaalta sitten taas tämä on ihan luontevaa, että jos on lääkärin aiemmin asettama ICD-10-koodi, potilas menee vaikkapa ravitsemusterapeutille tai fysioterapeutille saman ongelman vuoksi, niin ihan hyvin voi käyttää sitä lääkärin aiemmin asettamaa ICD-10-diagnoosia. No nyt sitten, kun siellä on tämä käyntisyy, joka on siis muiden kuin lääkäreiden kirjaus siitä syystä, jonka vuoksi potilas tai asiakas tuli käynnille, niin siellä on siis erilliset kentät näille ICPC-2-koodeille. Ja suositus on se, että myös näiden ICPC-2-koodien käytössä käytettäisiin tällaista priorisointia, eli kirjattaisiin, mikä oli se ensisijainen käyntisyy ja sitten tulee nämä muut käyntisyyt. Tätä toivottiin myös niissä meille eri puolilta maata tulleissa kommenteissa. Onko tähän jotakin huomautettavaa? No sitten on kaksi uutta toimenpidekenttää. Nämä ei ollut vielä siellä helmikuun työpajassa esillä ja mielellään kuulemme kommentteja näihin. Yksi haaste näissä erityisesti erikoissairaanhoidon toimenpidetiedoissa on se, että meille on hyvin huonosti ilmoitettu toimenpiteen puoleisuutta koskevia tietoja. Ja tämä puoleisuustieto on erittäin tärkeä muun muassa silloin, kun pyritään määrittelemään, onko toimenpide uusinta toimenpide vai ei. Ja tämä siis tulee erityisesti kyseeseen silloin, kun leikkaus on mahdollista tehdä molemmille puolille kehoa. Nyt ajattelimme, että auttaisiko tämä, että me lisäämme sinne ihan kokonaan uuden kentän,
jossa ilmoitetaan toimenpiteen puoleisuus ja puoleisuus ilmoitetaan meidän toimenpideluokituksen koodein. Siellä on ihan nämä valmiit koodit ZXA00 oikea puoli, ZXA05 vasen puoli ja ZXA10 molemmin puolinen. Nämä voi ilmoittaa myös siellä ihan varsinaisten toimenpiteiden joukossa, mutta nyt tällä, että näille, tälle puoleisuudelle on luotu tässä oma kenttänsä, niin pyritään parantamaan tätä kirjaamista. Tämä on itselleni hieman epäselvää, että miten nämä tiedot on kentän näissä tietojärjestelmissä, että onko ne leikkaussalijärjestelmissä sitten omina tietoinaan vai miten nämä on oikein sinne kirjattu, että tästä kuulen mielelläni. No siis HUSista niin voin kertoa, että siellä on leikkaussalin toiminnanohjausjärjestelmässä, joka on masteri näissä leikkaussaliaikaleimoissa lähettämään sitten tänne HILMO-järjestelmään, niin ne on oma niin kuin tietokenttä, jossa ne on juuri näillä nimenomaisilla koodeilla. Mainitsit tuossa, että uusinta leikkauksen niin kuin tietoon tarvitaan tämä. Se on hyvä pointti, mutta onko joku määritelmä sille uusintaleikkaukselle niin kuin ajallisesti, että ja pystytäänkö niitä sitten katsomaan näistä HILMO-tiedoista? Joo. Mä näkisin, että tämä uusintaleikkauksen määrittely täytyisi lähteä kliinikoista itsestään, näistä leikkaavista lääkäreistä, että heidän täytyisi tietää, että onko nyt kyse uusintaleikkauksesta vai ei. Että se, että pystyykö tämä nyt tälleen yleispätevästi jotenkin määrittelemään, niin mulla ei ole nyt suoraan vastausta tuohon, mutta jotenkin niin kuin näkisin, että kyllä sen leikkaavan lääkärin pitäisi se pystyä arvioimaan. Siis meillähän on toimenpideluokituksessa myös tällaiset ZS-koodit, joilla ilmaistaan se, että onko kyseessä uusinta toimenpide vai ei. Ja niitäkin muuten ilmoitetaan HILMOon huonosti. Mä arvelen, että niiden määrä, jota me havaitaan, ei ole kyllä riittävää, että niitä pitäisi kirjata tarkemmin. Ja mä arvelisin, että tämä ZS-koodien käyttö kyllä voisi olla ihan hyödyllistä myös terveydenhuollon toimintayksiköille itselleenkin, että he voisivat seurata näitä uusintaleikkauksia. Siinä on tietysti tämän meidän toimenpideluokituksen näkökulmasta vähän semmoinen haaste, että siellähän on joillekin toimenpiteille määritelty ihan omat erilliset koodit, kun on kyse uusintaleikkauksesta. Eli esimerkiksi tekonivelleikkauksissa siellä on omia koodeja, että ne täytyisi kaikki käydä sitten läpi ja katsoa, että mikä voi ilmaista niin kuin uusinta toimenpidettä ja mikä ei. No, kommenttina vaan tähän, että se ongelma varmaan siis tuossa käytännön tasolla niin liittyy siihen, että mitä tällä niin kuin haetaan. Eli jos tässä nyt haetaan, niin kuin, että aika pikaisesti tulee jokin niin kuin toimenpide, vaikka sanotaan nyt 30 vuorokauden sisällä siitä ensimmäisestä, niin mä itse näkisin, että järkevintä olisi se, että kuitenkin niin kuin tälleen tietoteknisesti haettaisiin ne, jotka niin kuin potilaskoodilla, jotka ovat 30 vuorokauden sisällä käyneet leikkauksessa ja sitten tuotettaisiin siitä listaukset ja sitten ne, jotka eivät ole niitä uusintaleikkauksia esimerkiksi, jos tehdään toiselle puolelle, niin ne sitten ikään kuin poistettaisiin siitä, mutta tässähän sitten taas liittyy se, että esimerkiksi jos ajatellaan jotain syöpäoperaatiota, niin siinähän usein on toimenpide, jossa se ikään kuin diagnostisoidaan. Saattaa olla joku tukitoimenpide ja saattaa olla sitten se varsinainen iso toimenpide, eli siinä saattaa hyvin nopeassa tahdissa olla jo niin kuin kolme ikään kuin toimenpidettä, jotka eivät ne niin kuin muodostavat tämmöisen niin kuin kokonaisuuden, että ne eivät niin kuin ole silleen niin kuin uusinta leikkauksia. Tämä varmaan on, niin kuin sä sanot, että se on
kliinikon tehtävä, mutta kliinikko tarvitsisi siinä niin kuin jonkin tämmöisen, jos joku haluaisi sitä tehdä, niin tälleen niin kuin jonkun tukilistauksen, koska muuten se voi olla haasteellista, kun ihmiset vaihtuu siellä, että joku tekee jonkun yhden jutun ja joku toisen jutun, niin kuin että muistaa sen sitten sen merkitä sen, että onko se nyt joku uusinta leikkaus tai ei. Tai että jos se on tehty jossain toisessa yksikössä, primääritoimenpide toisessa tehdään sitten tavallaan, jos tulee joku ongelma, niin eihän se sitten siinä toisessa yksikössä ole ikään kuin se uusinta toimenpide. Että tässä on paljon niin kuin semmoista niin kuin monimutkaista asiaa. Joo, tämä on ihan totta, kyllä. Joo, tärkeitä näkökohtia. Joo. Tämä on tietysti, joo. Täältä Lynkin kautta on tullut pari kommentteja tietojärjestelmien toimivuudesta tähän puolisuusasian liittyen, että Mediatrin tiedot saadaan uimaan suoraan leikkaussalijärjestelmästä ja potilaalle tehty toimenpide kirjautuu suoraan hoitojaksolle. Ja sitten toinen kommentti, mikä koskee tiedonjärjestelmää, eli siellä tieto on vain muodossa vasen, oikea, molemmat, ja sitten erikseen on määriteltävissä se puolisuustoimenpidekoodina. Eli jos ymmärsin oikein, tämä viimeinen siis on sillä tavalla, että siellä ei ole käytetty näitä ZXA-koodeja ilmeisesti, mutta että se puolisuustieto on siellä jollain tavalla. Joo. Joo. Onko tästä puolisuudesta jotain vielä? Sitten toinen, joka liittyy näihin leikkaussalitoimenpiteisiin, on se, että meiltä usein kysytään tietoja siitä, että paljonko meillä Suomessa tehdään varsinaisia leikkauksia, tällaisia kirurgisia toimenpiteitä. Ja sitten toinen, jota kysytään sitten silloin tällöin, on myös päiväkirurgia. Ja nythän tämä meidän toimenpideluokitus ei salli sitä, että me pystyttäisiin sen perusteella suoraan päättelemään, että mikä on varsinainen tällainen kirurginen toimenpide ja mikä ei. Siihen on kyllä olemassa sellaisia karkeita sääntöjä, mutta ne ei ole ihan täydellisiä. Ja tästä syystä me ajateltiin, että voisiko tässä tilanteessa nyt auttaa se, että me saataisiin tieto siitä, että tehtiinkö toimenpide leikkaussalissa vai ei. Eli se ilmoitettaisiin ihan tällaisella kyllä-ei-tiedolla. Ja käsittääkseni käytännössä siis tämä tieto silloin poimittaisiin leikkaussalijärjestelmistä, eli kun toimenpidettä koskeva tieto poimitaan leikkaussalijärjestelmästä, niin silloin tähän kenttään tulee vastaus kyllä. Ja tätä kautta me saataisiin nyt myös se päiväkirurgiaa koskeva tieto, eli kun me tiedetään, että potilaan saapumis- ja lähtöpäivä ovat samat, toimenpide on tehty leikkaussalissa, niin tämä voisi nyt auttaa tähän tilanteeseen, että saataisiin sitä päiväkirurgiaa koskevaa tietoa. En tiedä, kuulostaako tämä nyt ollenkaan luotettavalta, mutta se päiväkirurgiankin on ollut vähän haasteellinen. Tiedot, mitä on tullut tänne, ei ole näyttänyt kaikilta osin ihan luotettavilta. Niitä on mennyt myös ihan siis konservatiivisillekin erikoisaloille ilmoitettu niitä tietoja ja muuta ongelmaa havaittu niissä, niin nyt tämä on tämmöinen yksi ratkaisukeino ollut tässä, että jota yritettäisiin käyttää näiden tietojen laadun parantamisessa. Ja sitten tämä auttaisi myös siihen tilanteeseen, että me pystyttäisiin ehkä paremmin katsomaan myös, että mitkä näistä toimenpiteistä on näitä varsinaisia toimenpiteitä. Toki myös sitten sitä itse toimenpideluokitusta hyödyntäen. Äsken käsiteltyyn kysymykseen täällä on kirjoitettu nyt tarkennus siitä puolisuusasiasta, eli puolisuus siinä tiedon järjestelmässä syötetään sivutoimenpiteinä Z-koodeilla. Kiitos tarkennuksesta. Joo.
Eli nyt sitten, jos tämä nyt toimisi, tämä leikkaussalia koskeva tieto, ja me voitaisiin täällä sitten muodostaa sitä päiväkirurgiaa koskevaa tilastointia ihan itseellistä. Ei nyt tarvitse sitten tuolta terveydenhuollon toimintayksiköistä erikseen ilmoittaa. Että päiväkirurgiaa koskevia tietoja käytetään muun muassa noissa kansainvälisissä tilastoissa, ja kyllä niitä aina täällä meidän Suomessakin niin kuin eri yhteyksissä seurataan. Uusi kommentti Lynkistä, eli täällä kirjoitetaan, että leikkaussalitieto ei välttämättä korreloi järjestelmän kanssa. Poleilla tapahtuvia toimenpiteitä hallinnoidaan samoilla järjestelmillä. Tarkoittaakohan tämä siis sitä, että leikkaussalijärjestelmästä tulee eri tiedot kuin potilastietojärjestelmistä? No siis yleensä leikkaussalissa on oma tietojärjestelmä, joka niin kuin syöttää sitten sinne, missä on nämä potilaan tulo- ja lähtöajat ja muut diagnoosit ja ne yhteenvetotiedot siitä hoitojaksosta, niin yleensä tulee eri järjestelmästä, mutta en tiedä miten joissain, no ainakin Apotissahan se tulee olemaan sitten kaikki samassa. Mutta siis nehän on kuitenkin suorite, senhän pystyy kuitenkin sen yleensä sen toiminta tai niin kuin sen yksikön, missä se tehdään, niin jos se tehdään polikliinisesti, niin että jos te vastaanotatte sen tiedon siitä toimenpiteestä, jos se on sama toimenpide, mitä voidaan niin kuin pienempänä tehdä polikliinisesti ja sitten isompana samaa koodia käyttää leikkaussalissa, niin kyllähän se, missä se niin kuin fyysisesti tehdään, että teidän pitäisi sitten vastaanottaa se, sit jos on niin kuin samassa järjestelmässä, niin teidän pitäisi vastaanottaa se paikka, sen sairaalan yksikkö, missä se tehdään. Ja sitten niille on kyllä siis suoritelajinsa kyllä ollut, mutta mä en tiedä, miten se näissä hilmoissa välittyy niin kuin kustannuksen. Joo. Millä tavoin se paikka siis olisi ilmaistavissa? Jaa, mä en tunne nyt. Apotti oli hyvin alkuvaiheessaan silloin vuosi sitten. Että mä en nyt tiedä, miten se on siinä mietitty sitten. Mutta niin se on, siis nykyisinhän se on juuri näin, että siellä on oma tietojärjestelmänsä, että joka syöttää sitten siihen ajanvaraus- tai yhteenvetotietoihin, mutta vaikea sanoa. Mutta noin niin kuin yleisesti ottaen, niin se mihin kehitys on menossa, niin tietysti päiväkirurgia on tärkeä. Tietenkään päiväkirurgia ei ole niin kuin tavallaan ehkä se tulevaisuus, vaan enemmän ollaan menossa siihen 23H-kotiutumiseen, että sekin on niin kuin ehkä tärkeä jossain vaiheessa ottaa mukaan näihin. Että. Eli sekin tietysti, jos nämä aikaleimat toimisi, niin saataisiin niin kuin kyllä sekin tieto tuotettua. No siis leikkauspotilaista niin, tulee paljon aikaleimaa, riippuu vähän, että kuinka paljon pystytte vastaanottamaan niitä, mutta siis leikkauspotilaistahan, olkoon päiväkirurgisia tai ei, niin tuotetaan siis niin kuin paljon niitä aikaleimoja. Mutta se riippuu sitten, nehän ei välity tänne asti. Ne ei ole osa sitä hilmosettiä. Joo, siis leikkauspotilaistahan tosiaan kerätään nämä leikkauksen aloitus- ja lopetusaikaleimat. Ja sitten on tietysti tämä saapuminen ja lähteminen, eli käytännössä 4 aikaleimaa.
Eli ei ole esimerkiksi tämmöistä, että siirtyminen heräämöön tai jotain tämmöistä, niin ei ole. Vielä pieni kommentti Lynkistä, eli täällä sanotaan, että leikkaussalijärjestelmästä ei saa kotiutumisaikaa. Joo, eli tässä tullaan siihen, että sitten tosiaan täytyy näitä potilastietojärjestelmän ja leikkaussalijärjestelmän tietoja yhdistää, niin kuin kaikkea sitäkseni kyllä nykyäänkin nämä tehdään. Eli näähän yhdistetään nämä leikkaussalitiedot potilastietojärjestelmiin, tämä tavallaan niin kuin sama periaate jatkuu, että se mitä nyt vaan niin kuin tarvitaan lisää on se, että tehtiinkö toimenpide leikkaussalissa vai ei. Sellainen pieni heikkoushan tässä kyllä on se, että leikkaussalissahan saatetaan tehdä jotain jonkun isomman leikkauksen yhteydessä jotain pieniä toimenpiteitä, jotka yksinään ehkä saatettaisiin tehdä poliklinikalla, että tämä on se esimerkiksi, mikä minua on tässä myös mietityttänyt, että toki sitten tulee näitä toimenpiteitä mukaan, jotka ei ole varsinaisia leikkaussalitoimenpiteitä, mutta toisaalta sitten ehkä se kuitenkin tällainen tieto auttaisi erittelemään kuitenkin näitä varsinaisia leikkauksia tällaisista pientoimenpiteistä, skopioista ja biopsioista ja muista. Mutta kuitenkin kuulostaa siltä, että tätä ei nyt ihan täysin tyrmätä, että tiedot tällä tavoin olisi saatavissa. Se olisi kyllä hienoa, jos tätä kautta voitaisiin yrittää edetä. No sitten tämä lääkitys- ja rokotepuoli. Nämä on nyt tässä muotoiltu niin kuin on avohilmossa. Nämä rokotetiedothan liitettiin hilmotiedonkeruuseen vuosi sitten ja ne ovat vapaaehtoisia. Ja ne on vapaaehtoisia edelleen. Me ei oikein tiedetä vielä nyt, että onko niitä edes tullut meille koska, tai missä, kuinka kattavasti niitä on lähetetty, koska meillä näitä aineistoja tulee vielä vuodelta 2017 tänne sisään parhaillaan, eikä olla päästy katsomaan niitä. Ja nyt me lähdetään siitä, että periaatteessa sama tietosisältö, joka on avohilmossa, on voimassa myös erikoissairaanhoidossa, mutta nämä tiedot on vapaaehtoisia ja jos ne on saatavilla, niin me otetaan ne mielellään vastaan. Että sekin jo, että niitä toimitetaan joistakin paikoista, auttaa tietysti kehittämään tätä asiaa ja voidaan sitten arvioida, että miten edetään. Eli erikoissairaanhoidosta toimitetaan, jos on saatavilla. Sitten näistä terveyteen liittyvistä tekijöistä, näistähän osa on ollut pitkään jo avohilmossa. Ja sama juttu, eli ilmoitetaan, jos ne on saatavilla. Että meillä on tähän tullut aika paljon kommentteja siitä, että näitä ei ole erikoissairaanhoidossa rakenteisesti saatavilla eikä liitettävissä hilmotietoihin. Nämä olisi tietysti hyvin arvokkaita niin kuin väestön terveydentilan seurannan näkökulmasta, mutta ymmärrämme kyllä nämä haasteet, mikä liittyy näiden tietojen liittämiseen hilmotietoihin. Olisiko näistä jotain kommentoitavaa? No sitten näistä psykiatrian lisätiedoista, näihin ei paljon muutoksia tule. Tämä merkittävin on nyt tämä pakkohoitoa koskevan, siis pakkohoidon kestoa koskevan tiedon ilmoittaminen. Hilmossa on tähän asti kysytty tietoa siitä, kuinka pitkään pakkohoito kesti hoitopäivinä. Ja tämä on ollut sikäli ongelmallinen, että tämän tiedon perusteella ei ole pystytty erittelemään sitä, että mikä osa siitä pakkohoidosta on perustunut M1-lähetteeseen, eli mikä on niin kuin ollut tätä tarkkailun osuutta, eikä sitten sitä, että mikä osa siitä pakkohoidosta on perustunut M3-lähetteeseen, eli jolloin on tehty osastohoidossa päätös siitä, että potilas otetaan tahdosta riippumattomaan hoitoon. Ja tästä syystä nyt poistetaan tämä pakkohoidon kesto hoitopäivinä
Ja otetaan tilalle nyt tällaiset aikaleimat, jotka erittelevät tätä tarkkailua ja sitten tahdosta riippumatonta hoitoa osastohoidossa. Eli aikaleimat tarkkailun ottamisen ajankohdalle ja tarkkailun päättymisen ajankohdalle. Ja sitten on tämä tahdosta riippumattoman psykiatrisen osastohoidon määräämisen ajankohta ja tahdosta riippumattoman psykiatrisen osastohoidon päättymisen ajankohta, eli määräämisen ja päättymisen ajankohdat tälle tahdosta riippumattomalle hoidolle osastohoidossa. Jos ei ole siis kellonaikaa, niin se riittää, että on päivämäärä. Näissä ei välttämättä ehkä ole kellonaikoja, en ole ihan varma, mutta että jos ei ole kellonaikaa, niin päivämäärä riittää. Niin tätä kautta nyt saadaan eriteltyä sitten tämä M1 ja M3 perustuvat päätökset. Kuulostaako jotenkin hankalalta tai onko tehtävissä? Näitä psykiatrian lisätietoja, jotka koskevat pakkohoitoa tai tahdosta riippumatonta hoitoa ja sitten näitä erilaisia pakkotoimia, eristämistä ja lääkkeen antoa tahdosta riippumatta ja niin edelleen. Niitä seurataan paljon. Siinä mielessä tärkeitä tietoja. No sitten vielä pieni tarkennus tähän psykiatrian lääkehoitoon osastohoidossa. Siellähän tällä hetkellä on käytössä sellainen luokitus, jolla eritellään sitä, että saiko potilas psykoosilääkehoitoa, masennuslääkehoitoa ja joitakin muita näitä psykiatriassa tavallisesti käytettyjä lääkehoitoja. Ja sitten siellä on tällainen luokka muu lääkitys. Ja tässä on nyt ollut vähän erilaisia käsityksiä, käytäntöjä ilmeisesti, että mitä tähän luokkaan muu lääkitys sisällytetään. Tämä nyt tavallaan sinänsä on kovin tärkeä kohta, koska tämä nyt on tällainen muu luokka. Mutta tässä on nyt käyty keskusteluja psykiatrien kanssa, että mitä tehdään, että pitäisikö tähän luokkaan nyt sisällyttää sekä psykiatrinen että somaattinen lääkehoito vai pelkkä psykiatrinen lääkehoito. Ja psykiatrit suosittavat, että tämä rajattaisiin nyt kuitenkin vain psykiatriseen lääkehoitoon eikä oteta huomioon tätä muuta somaattista lääkehoitoa. Eli tällainen suositus nyt tuli meidän talon psykiatreilta. Varmasti tähän asiaan palataan ehkä sitten joskus, kun voidaan miettiä, että miten näitä osastohoidon aikaisia lääkitystietoja voitaisiin vähän tarkemmin seurata. Nythän tämä on hyvin karkea tämä luokitus, kun siellä kysytään vaan, että annettiinko saiko potilas psykoosilääkehoitoa, saiko masennuslääkehoitoa, että joku tämmöinen vähän tarkempi erittely tähän tarvittaisiin jatkossa, mutta se täytyy varmasti tehdä sitten yhdessä kantapalvelujen kanssa ja miettiä se perusteellisesti. Sitten meillä on tämä I-laji, eli tässä ihan vaan tämä nyt vielä tämä tiedoksi, eli nostetaan tämä muuttuja tasolle, kun se aiemmin on ilmoitettu siellä siirtotiedostossa. Ja tähän on ensisijaisesti ilmaissut sen, että onko hoitojakso päättynyt vai ei. Eli toisen sanoen, onko kyse niin sanotusta laskentailmoituksesta. Ja nyt tässä voi tietysti hyvin kysyä, että no, tämähän saa sieltä aikaleimasta, mutta toisaalta kun meillä on ollut tämä epävarmuus siitä, että onko se lopetusaikaleima oikein, niin edelleen nyt sitten on kysytty tätä tietoa siitä, että oliko hoitojakso päättynyt vai ei. Tähän täytyy sanoa, että meillä on vielä vähän keskustelussa se, että pitäisikö meidän jotenkin vielä eritellä se, että mikä tieto koskee perusterveydenhuoltoa ja pitäisikö tämän ikään kuin luoda sellainen oma I-lajinsa näille, mutta tätä keskustelua käydään vielä meidän noiden IT-asiantuntijoiden kanssa. Mutta että ensisijaisesti tämä kuitenkin joka tapauksessa erittelee sen, että onko kyse päättyneestä vai keskeneräisestä hoitojaksosta.
palataan vielä vähän siihen äskeiseen psykiatrian asiaan. Eli tänne on tullut kysymys siitä, että kun psykiatrian tulosalueelle on tulossa uusi kuntoutusyksikkö, jossa potilas on intervallihoidossa muutaman päivän, mutta henkilökuntaa ei ole yöllä paikalla. Onko toiminta avohoitoa vai vuodeosastohoitoa? Ja mitä asiakas maksaa? Olikohan nyt siis kyse, en tiedä, oliko kyse mahdollisesti tällaisesta, minkä tyyppisestä oliko asumispalvelusta vai palvelumuodosta vai ihan erikoissairaan, ei varmaankaan erikoissairaanhoito. Kuntoutus, joo. Periaatteessahan se on, mun nähdäkseni ainakin sosiaalihilmossa tähän on määritelty silleen, että sosiaalihilmoon ilmoitetaan nämä ympärivuorokautista hoitojaksoa tai hoitoa koskevat tiedot. Tämä on varmaan semmoinen, että tämä täytyy tuon Riikka Väyrysen kanssa tarkistaa, että onko siellä tehty jotain määritelmiä, että miten se siellä menee. Sen verran voin kuitenkin todeta siihen intervallihoitoon, että näissä psykiatrian lisätiedoissahan kysytään tietoa siitä, oliko suunniteltu hoitojakso. Eli yritetään selvittää tällaista niin sanottua pyöröovi-ilmiöä, että jolloin potilas uudestaan ja uudestaan päätyy vuodeosastohoitoon. Ja tämä olisi tärkeä tieto myös saada, että oliko se hoitojakso suunniteltu vai ei. Kysymykseen tuli vielä tarkennus, eli on kyseessä erikoissairaanhoidon yksikkö, joka siis tuottaa kuntoutusta intervallihoitona. No, kyllä mun mielestä toi on siis silloin ihan niin kuin hoitojakso kyllä, että jos potilas on ihan yön yli hoitopaikassa, että vaikka siellä ei sitten henkilökuntaa olisikaan, niin että kyllä siitä muodostetaan hoitoilmoitus sen mukaan, että milloin potilas saapuu ja lähtee sieltä. Ja sitten jos on sovitusti se uusi hoitojakso esimerkiksi 3 päivän kuluttua, niin sitten tosiaan ilmoitetaan se tieto siitä, että kyllä oli suunniteltu hoitojakso näiden meidän oppaiden mukaisesti. Olisiko tähän vielä muuta? Joo, sitten on näitä ihan erikseen vielä, näistä tuli oikeastaan näistä poistuvista luokituksista ja kentistä jo oli puhettakin. Eli tuosta päiväkirurgiasta keskusteltiin ja sitten tämä mistä tuli ja jatkohoitoluokitukset siis poistuvat terveyshilmosta. Mutta sosiaalihilmoon ei siis tule nytten muutoksia. Mutta terveysilmoista nämä jää pois. Olisiko näihin kysyttävää? Ja tässä vielä nyt tämä, eli sosiaalihilmoon ei siis muutoksia. Jossain kohti, muistaakseni palvelualat luokituksessa on pohdittu joidenkin termien tarkistuksesta, mutta siinäkin käsitykseni on se, että itse niin kuin nämä ei sisällöllisesti muuttuisi nämä luokitukset ja koodit mitenkään, vaan pientä terminologista tarkistusta mahdollisesti tehdään. Tässä syynä on se, että sosiaalihuollossahan meillä on iso projekti käynnissä, jossa tehdään yhteistyössä Kannan kanssa määrittelyä sosiaalihilmoon ja on katsottu parhaaksi, että edetään sitä kautta ja katsotaan, miten nämä määrittelyt siellä muotoutuvat ja sitten tehdään tarvittaessa muutoksia tähän sosiaalihilmon tiedonkeruuseen. En tiedä, onko tämä kaikille tuttu, siis sosiaalihilmohan kerätään ikääntyneiden ja mielenterveyskuntoutujien laitospalveluja ja asumispalveluja koskevia tietoja. Eli ne on näitä sosiaalihuollon laitosilmoituksia. Joo, sitten vähän sen mukaan, miten aikaa oli vielä näitä
teiltä tuleita kysymyksiä, mutta ehkä mä menen näihin kehittämiskohteisiin tulevaisuudessa. Niin ainakin nyt, kun tätä tietosisältöä on tässä muokattu, niin on noussut esille muutamia tämmöisiä osa-alueita, joita pitäisi jatkossa selkeästi jotenkin työstää. Meillähän on yleensä ollut tällaiset avohilmon ja hilmon asiantuntijatyöryhmät, joissa me ollaan eri alojen asiantuntijoiden kanssa käyty läpi näitä hilmojen uudistuksia. Ja nyt on havaittu, että me tarvittaisiin ehkä jotenkin sellaista rakennelmaa, jotain verkostoa tähän, jossa nämä hilmot toimisivat yhdessä ja sitten asioita käsiteltäisiin jotenkin teemakohtaisesti, että meillä olisi esimerkiksi joitakin pientyöryhmiä tiettyjä teemoja varten. Mutta tämä on vasta tämmöinen alustava suunnitelma. Ja nyt tässä olisi ainakin muutamia tämmöisiä teemoja, tällaisia pienryhmiä varten, joita voitaisiin ehkä jatkossa käsitellä. Muitakin varmasti on, mutta että nämä nyt ainakin välittömästi tuli tuon tietosisältötyön jälkeen esille. No, yksi on tämä palveluseteli tai mahdollinen asiakasseteli, joka jatkossa tulee, ostopalvelu, henkilökohtainen budjetti ja niin edelleen. Ja näitä asioita täytyy nyt sitten tietysti katsoa, kun tämä sote-lainsäädäntö varmistuu. Mutta tämähän on selkeästi sellainen kokonaisuus, joka läpileikkaa näitä sektoreita ja täytyisi miettiä, että miten näitä tietoja sitten jatkossa oikein kerätään ja raportoidaan. No sitten toinen on kirjaamiskäytännöt päivystyksessä, ja tässä voi sanoa, että tilanne näyttää niin kuin todella villiltä tällä hetkellä ja tässä ei ole mitään oikein semmoisia selviä kansallisia linjauksia tehty. Nyt me nähdään näistä aineistosta, että päivystyksessä käytetään näitä perinteisiä erikoisalamerkintöjä, on kirurgian, sisätauteja ja muiden erikoisalojen merkintöjä. Sitten näkyy yleislääketiede 98. Ja aivan viime vuosina yhä enemmän on käytetty, ja nyt tällä hetkellä itse asiassa hyvinkin paljon käytetään tätä 15 akuuttilääketiedeluokkaa. Mutta tässäkin on eroja, että miten tätä 15 luokitusta käytetään. Osa erittelee tämän akuuttilääketieteen tällaisen niin kuin akuutti yleislääketieteeseen ja akuutti erikoislääketieteeseen, eli nämä 15 E ja Y erittelee tämän, ja sitten osa käyttää pelkkää tätä 15. Ja siellä on varmaan monenlaisia syitä. Yksi on varmaan se, että näitä toimintoja on järjestetty niin eri tavoin eri päivystyspisteissä. Osassa on tämä perusterveydenhuolto toimii selkeästi vielä niin kuin omana osanaan. Osassa taas nämä on niin kuin paljon kiinteämmin yhdessä erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto. Ja sitten on taas tämä vanha tuttu kysymys näistä tietojärjestelmistä, että tietojärjestelmät sitten taipuu vaan johonkin tiettyyn asiaan ja sitten ne tiedot näkyvät tiettyllä tavalla. Mutta tämä on johtanut nyt siihen, että meidän on hyvin hankala tällä hetkellä eritellä tämmöistä perustason ja erikoistason päivystystä. Että jos sellaista tietoa haluaa, niin tämä on todella niin kuin haasteellista jotenkin poimia sieltä niin kuin eriytettynä. Toinen kysymys tietysti on se, että pitääkö tällaista erittelyä edes sitten tehdä, että onko se edes välttämätöntä. Että riittääkö se vaan, että katsotaan päivystystä niin kuin jotenkin muuten erittelemättä mihinkään perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon päivystykseen. Mutta tämä voisi olla semmoinen, mitä voi sitten jatkossa yhdessä pohtia, että me ei tätä nyt... Joo. Mä olisin kysynyt tästä päivystyksestä, että mites noi ensihoitotapahtumat... Niin onko ne jotenkin tämän piirissä, tämän järjestelmän? Joo, ensihoidosta ei ole tällä hetkellä kerätty vielä mitään näihin kansallisiin rekistereihin. Ja tämä on tietysti suuri puute. Mutta siihen on nyt tulossa parannusta. Eli tuolla kantapuolella on tehty näitä ensihoidon määrittelyjä.
mikä on hieno asia, koska se jo pohjustaa tätä tämmöistä rekisteritiedon keruuta. Ja meillä on nyt tässä suunnitelmia, että kun nämä ensihoidon tietojärjestelmät vaan saadaan toimimaan, mä en itse tunne ihan kaikilta osin sitä tilannetta tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa suunnitelmissa on se, että tämä ensihoito liitetään näihin kansallisiin rekistereihin, jotta me voidaan niin kuin kerätä tätä tietoa. Siis en osaa sanoa, tuleeko oma ensihoidon rekisteriinsä, siihen en osaa vastata, mutta että tarkoitus olisi kuitenkin, että sitä voidaan katsoa niin kuin yhdessä liitettynä näihin tietoihin tavalla tai toisella. Ja se on kyllä ihan merkittävä parannus, että se tulee tähän. Ja mahdollistaa tietysti sitten näiden tällaisen niin kuin laatu- ja vaikuttavuustietojen arvioinnin, että kun nähdään, mitä siellä ensihoidossa tapahtuu ja miten potilas kulkeutuu sitten sen ensihoidon jälkeen, niin siihen tulee ihan uudenlaisia mahdollisuuksia niin kuin tarkastella potilaiden niin kuin hoidon lopputulosta ja hoidon laatua. Joo, ja sitten siis suurimmat viiveethän usein on niin kuin sairaalan ulkopuolella, että jos ajatellaan nyt tätä aikaleima. Joo. Asioitakin ja sitten monissa sairauksissa ja sitten tietysti toisena puolena se, että niin kuin ehkä sitä, että kuinka paljon on resursoitu siihen niin kuin tavallaan ikään kuin siihen hyvään hoitoon kiireettömästi, koska näyttäisi ehkä vähän siltä, että se on nyt niin kuin semmoinen kotiin tuotava palvelu tämmöisissä vähän niin kuin päivystysjutuissa niin kuin monessakin paikassa, että ne ei johdakaan mihinkään kuljetukseen, vaan hoidetaan siellä kotona. Että se on tietysti olisi ihan tosi tärkeä tieto, niin kuin, jos ajattelee tätä koko toimintaa. Kyllä, joo, juuri näin. Että ihan uudenlaisia laatuindikaattoreita on mahdollista muodostaa. Joo, jos tästä päivystyksestä ei enempää, niin sitten vielä tämä palvelumuoto, siitä mainittiinkin aiemmin ja tosiaan tämä olisi kyllä varmasti myös yksi semmoinen, missä olisi hyvä tehdä yhteistyötä ja miettiä, että miten tämä palvelumuotoluokitus saataisiin sovitettua erikoissairaanhoitoon, että se varmaan edellyttäisi jotenkin sen luokituksen laajentamista, että liitetään jotain uusia luokkia sinne, joissa otetaan sitten myös näitä tämmöisiä tiettyjä erikoissairaanhoidon toimintoja huomioon, joita ei ole nyt tällä hetkellä siinä perusterveydenhuollon palvelumuotoluokituksessa. Että oli ihan kiva kuulla näissä monissa kommenteissa, joita me ollaan saatu, että tätä kyllä kaivattiin myös erikoissairaanhoitoon. Mutta että jotenkin ihan sellaisena se ei ihan niin kuin sinne nyt istu. Olisiko vielä muuta? Tuleeko vielä mieleen joitakin kysymyksiä tai kommentteja, joita ehkä lähetitte meille sen helmikuisen työpajan jälkeen, joita ei ole nyt tässä vielä käsitelty tai tullut tavalla tai toisella esille, niin me voidaan nyt niitä käydä vielä läpi. Voin joitakin kirjoittelin tässä vielä itselleni muistiin, että voidaan joitakin tällaisia niissä kommenteissa toistuvia kommentteja ja kysymyksiä kyllä käsitellä. Et mulla on joitakin tässä ylhäällä. Voisin vielä muutaman ottaa esille tällaisia, jotka toistu aika usein näissä kysymyksissä ja kommenteissa. Et yksi oli haittavaikutus.
Eli haittavaikutusten raportointiin toivottiin tarkempia ohjeita ja oli myös ehdotuksia siitä, että miten näitä haittavaikutuksia pitäisi niin kirjata nykyisiin järjestelmiin ja kerätä ja raportoida valtakunnallisesti. No, tähän voin todeta, että THL:ssä on laadittu luonnos, sellainen ohje haittavaikutusten kirjaamiseen. Se on vielä luonnosvaiheessa ja monista syistä sitä ei ole nyt vaan pystytty viemään loppuun, mutta toivottavasti se pystyttäisiin kuitenkin viimeistelemään ja toivottavasti siitä saataisiin sitten semmoinen, joka auttaisi myös näiden haittavaikutusten kirjaamisessa. Että, mä ehdottaisin, että palataan näihin haittavaikutusasioihin sitten, kun me pystytään sitä esimerkiksi lähettämään se eri tahoille kommentoitavaksi. No sitten meitä kritisoitiin varmasti ihan oikeutetusti siitä, että osa näistä tietosisällön tiedoista saa tavallaan vähän vääristyneen painoarvon, että siellä on hyvin yksityiskohtaisia tietoja ja toisaalta sitten puuttuu esimerkiksi jotain sellaisia, jotka kansanterveyden näkökulmasta voisi olla tärkeitä. Ja kyllä myönnän sen, tälleen varmasti onkin. Ja yksi syy siihen on se, että näitä tietotarpeitahan tulee monelta suunnalta ja me joudutaan tasapainoilemaan sitten sen kanssa, mitä näihin tietosisältöihin nyt sitten otetaan ja mitä ei. Mutta että sitten täytyy muistaa, että se tietosisältöhän määrittelee nyt sen, että mitä kerätään. Ja kokonaan toinen asia on se, että mitä raportoidaan. Eli joskus voidaan joistakin yksittäisistä tiedoista muodostaa hyvinkin merkittäviä asioita, esimerkiksi niitä niin kuin tietoja yhdistelemällä tai muutoin tietoja pitkän aikavälin kuluessa seuraamalla, niin voi saada jotain jo hyvinkin merkittävää. Että tavallaan niin kuin se tietosisältö ei vielä kerro ihan kaikkia siitä, että mitä lopulta, mihin kaikkeen niitä tietoja voi käyttää. Että siinä mielessä se, mitä kenttiä siellä nyt sattuu olemaan, ei ehkä kerro ihan niiden tietojen todellisesta käyttöarvosta. No sitten kysyttiin vielä tästä HJNO:sta ja seurantatietojen tunnuksesta. Eli HILMOssahan on tähän asti ollut tällainen hoitojaksotunniste, eli HJNO käytössä, joka on tällainen rivikohtainen. Eli esimerkiksi yhdellä henkilöllä voi olla monta tämmöistä HJNO-arvoa. Ja se vastaava tunniste on avohilmon puolella ollut seurantatietojen tunnus, mutta niiden merkitys on aivan sama. Ja nyt jatkossa me käytetään tätä seurantatietojen tunnusnimeä, mutta sitten jos näitä tietoja lähetetään HILMO-formaatissa, niin silloin käytetään tätä HJNO-tunnistetta. Itse asiassa nyt tässä tuleekin tämä tärkeä tällainen IT-asia vielä tässä mieleen. Eli nyt kun tämä tietosisältö on periaatteessa yhtenäistetty, niin nämä tiedonsiirtokanavat säilyvät edelleen. Eli tietoja voi lähettää sekä HILMO- että avohilmo-formaatissa. Eli tämä ei niin kuin muutu miksikään. Ja periaatteessa kumpikin kanava on niin kuin käytettävissä. Toki tämä avohilmoformaattihan on uudempi ja se mahdollistaa myös näiden tietojen ajantasaisemman raportoinnin, eli siinä mielessä me niin kuin kyllä suositaan sitä, mutta edelleenkin tietoja voi lähettää tässä HILMO-formaatissa. Olisiko vielä jotain kysymyksiä, kommentteja? Aha, on tulossa. Jaa. Voiko erikoissairaanhoidon tietoja lähettää päivittäin Terveyden ja hyvinvoinnin laitokseen? Kyllä voi. Eli meillä on kyllä ihan valmius ottaa tietoja vastaan jatkuvasti.
Siis tämä erikoissairaanhoidossa on silleen, että tämä periaatteessa me ollaan niinku esitetty näin, että tämä toivottu tietojen lähettämistiheys olisi kerran kuussa, ja silloin on oikeastaan vain syynä se, että erikoissairaanhoidossahan on hoitojaksoja ja usein ne kestävät useita päiviä. Toki siellä on myös hyvin pitkiäkin hoitojaksoja, ja tavallaan on ajateltu, että se voi olla mielekästä sitten niin kuin kuukausittain kerätä näitä tietoja. Ja taustalla on myös se, että meillä on se käsitys, että erikoissairaanhoidossa kuitenkin usein on tällainen niin kuin kuukausittainen seuranta, että sikäli niin kuin sopii niin kuin siihen myös. Toinen vaihtoehto voisi olla ottaa vastaan tietoja aina silloin, kun hoitojakso on päättynyt. Eli tällainenkin vaihtoehto voisi tietysti olla, jos siitä tykätään. Mutta kyllä, siis käyntitietoja voidaan ottaa vastaan jatkuvasti. Joo. Olisiko sitten Satu sulla, eli me pyritään siis tosiaan näitä meidän vastauksia sitten käsittelemään myös oppaassa, että jos jotain ei nyt tullut esille, niin sinne pyritään niitä liittämään. Mutta Satu, olisiko sulla sitten vielä jotain? Niin, mä ajattelin, että haluatko Kaisa tai haluatko sinä Jutta tehdä jotain yhteenvetoa, tai olisiko Kaisalla jotain kysyttävää perusterveydenhuollon osalta vielä tässä vaiheessa? Mutta jos ei ole, niin ihan miten, oliko sulla mielessä jotain yhteenvetosanoja? Lähinnä tästä sisällöstä, että tosiaan oikeastaan näkisin, että suurimmat muutokset, jotka koskevat nyt erikoissairaanhoitoa, on tämä yhteystapa ja sitten tämä palvelualat luokituksen ja saapumistapa luokituksen sisällyttäminen siihen yhteystapa- ja kiireellisyysluokitukseen, että nämä on näitä merkittäviä uudistuksia, eli niihin pyytäisimme kiinnittämään huomioon. Et toki on näitä muitakin uudistuksia, mutta nämä on tämmöisiä aivan merkittäviä rakenteellisia uudistuksia, mutta toivotaan, että nämä myös yksinkertaistaisi ja selkiyttäisi tätä tiedon keruuta, että ei vaan ole semmoinen ylimääräinen rasite, vaan toivottavasti se voisi niin kuin auttaa ja parantaa tätä tiedon keruulaatua ja raportointia. Hmm. Onko siellä Sanna-Marille? Ei. No, siinä muussa tapauksessa ei turhan takia pitkitetä tilaisuutta. Me kiitetään siitä kaikesta palautteesta, mitä me saatiin sen helmikuun tilaisuuden jälkeen. Me ei varsinaisesti enää odoteta merkittäviä kommentteja tai kysymyksiä. Me toivotaan, että niitä kyllä lähetetään, mutta me ei tätä tietosisältöä enää merkittävästi lähetä 2019 vuodelle muuttamaan. Eli sitten jos tulee jotain isoja huomioita tai muuta, niin ne varmaan vaiheistetaan sitten seuraaville vuosille. Ja tuossa on sitten näkyvissä toi osoite, eli terveyshilmo@thl.fi on se kanava, mihin toivotaan palautetta. Ja aikataulu, se jo kerrottiin, eli nyt huhtikuun aikana ihan tarkkaa päivämäärää me ei vielä uskalleta sanoa, mutta se kyllä teille sähköposteihin ja muihin lähetetään sitten, kun tietosisältö on valmis, ja sitten opas on valmis kesäkuussa, ja siitä sitten tiedotetaan kaikilla mahdollisilla kanavilla, mitä meillä THL:ssä on käytettävissä. Sitten ehkä sitten sellaisesta vielä ollaan keskusteltu täällä, että esimerkiksi nyt kun THL tekee arviointia, maakuntien arviointia on ollut nämä simulaatiokierrokset, niin sieltä on tullut paljon palautetta, että toivotaan sellaista THL:n kirjaamisen tukea. Ja tämä ollaan kyllä kuultu, ja niillä resursseilla, mitä meillä on, niin kyllä sellaista tarjotaan, ja se tehdään varmasti sitten yhteistyössä kantapalveluiden kanssa, Operin kanssa ja arviointitoiminnon kanssa. Me ei osata vielä syksyllä luvata ihan mitään sellaisia merkittäviä kierroksia tai vierailuja mihinkään. Katsotaan sitten, että miten täällä THL:n sisällä tämmöisiä mahdollisia matkoja järjestetään, niin mielellään kyllä niin kuin tilastoinnin näkökulmasta lyöttäydytään mukaan. Tietojärjestelmätoimittajille se ollaan jo sovittu tai ollaan keskusteltu Hilmo-tiimissä sisäisesti, että varmaankin syksyllä tavataan tietojärjestelmätoimittajia ihan sitten
ihan tällä tavalla niin kuin aina yrityskohtaisesti. Voidaan jo varmaan jotain, jos on ihan merkittävää tarvetta jo tässä keväällä, niin ehkä sellaista pienimuotoista vaikka lynkkokoustakin järjestää. Sitten tosiaan jaetaan tiedot ihan kaikilla. Ne tulee sinne thl.fi-sivuille. Julkarissa julkaistaan opas ja sitten siitä varmaan tulee sitten sähköpostiviestiä ja Twitter-viestiä ja kaikenlaista käytetään apuna meidän THL-viestintää näissä asioissa. Olisiko Kaisalla tai Jutalla tai Sanna-Marilla vielä mielessä jotain, mitä pitäisi muistaa kertoa? Jos ei, niin toivotetaan oikein ihanaa aurinkoista kevätpäivän jatkoa ja kiitos teille, jotka olette olleet täällä paikan päällä tai sitten siellä jossain etäyhteyksien päässä. Kiitos. Joo, no sen joo, että nämä slaidit tulee verkkosivuille ja sitten toi webcasting, mikä tässä on ollut meneillään, niin siitä tulee tallenne, joka myöskin sitä voi sitten, se tulee myös verkkosivulle. Et varmaan tämän viikon aikana, ei vielä tänään. Ja tosiaan me voitaisiin tulla vaikka se maakuntikierrokselle tulla, että se käymään just syksy aikana, että varmaan jostakin aloitetaan, että toivomuksia sitten voi, ja kysymyksiä voi kannattaa lähettää meille. Työterveyslaitos tekee sen. Työterveyslaitos ottaa kokonaan sen perehdyksen sinne työterveyshuollon osalta sekä julkiselle että yksityiselle puolelle. Meidän ei tarvitse, me sivutaan vähän, mutta he on niinku ammattilaisia siinä. Hyvä. Yksityiselle tulee sitten me opastaja, niin kyllä. Jotta me ollaan jonkun verran yksityisiä tavattu, että jatketaan siitä sitten.